All right. Good morning. Nice to be here again, and I assume that the people that came to the lecture yesterday slept well the whole night. Mukava olla täällä taas. Ja oletan, että ihmiset, jotka eilen olivat täällä kuuntelemassa, niin nukkuivat oikein hyvin viime yönä. Because I certainly did. Minä todella nukkuin. Before I start, I would like to make something very clear, and this is not false modesty. Ennen kuin aloitan, niin haluan tehdä jotain hyvin selväksi. Tämä ei ole nyt mitään turhaa vaatimattomuutta. Some people came up to me yesterday, and you know, I like this, and they ask me questions, and you know, I'm no authority on the secret doctrine. Jotkut ihmiset tulivat eilen minulta esittämään kysymyksiä, mutta minä en ole mikään auktoriteetti tässä. No, I make mistakes. Minä teen virheitä. So, and whatever I say to you, it is my view of the secret doctrine, but it doesn't mean that it is like this. Ja se, mitä teille sanon, on minun näkemykseni salaisesta opista. Se ei tarkoita, että asia olisi näin. And sometimes after I may read something in the doctrine, I said, my God, I misunderstood this. It's like this, and I thought it was like this. Ja joskus kun opiskelen ja luen salaista oppia, niin huomaan, että nyt minä luulin, että asia on näin, ja huomasin nyt, että se onkin toisin. So in order to understand the doctrine, you know, the lecturer can give you his point of view, and it can maybe inspire you to go on and do yourself, learn yourself, and look at it, you know. Salaisen opin ymmärtämiseksi luennoitsija voi antaa teille oman näkemyksensä ja ehkä innostaa teitä opiskelemaan itse, oppimaan itse lisää. Like I said, I'm just a student. Minä olen myös I just vain study, oppilas. yeah, and it takes a lifetime. Ja minä vain todella opiskelen, ja tämä kestää koko ajan. Or 2 or 3, I don't know. Tai 2 tai 3 elämää. So I give you my version of it, Eli my understanding of it. esitän teille minun versioni, minun käsitykseni. Yeah, I don't want to be classified as an authority or expert. No. En halua, että minut luokiteltaisiin asiantuntijaksi tai ekspertiksi tässä. Yeah, well, yesterday we talked about the descent of man. Eilen puhuttiin ihmisen laskeutumisesta. So the rounds, we explained what is a round, we explained what's a root race. Selitettiin, mitä on kierros ja mitä ovat juurirodut. And we also explained a little bit how man developed, how the consciousness developed the forms through these different root races, so that the outer appearance of man changed. Ja selitettiin myös sitä, miten ihmisen ulkoinen muoto muuttui, miten tietoisuus kehittyi näiden muotojen kautta. Madame Blavatsky in the Secret Doctrine states that there's 7 different kinds of humanity on 7 different parts of the globe. Salaisessa opissa Blavatsky selittää, että on 7 eri ihmiskunnan ryhmää 7 eri osassa maapalloa. And the 7 different races of man are representative of this. Ja nämä 7 eri ihmisrotua edustavat tätä. She also states that the astral body gives rise to the physical body. Hän selittää myös, että astraaliruumis heijastaa ulos fyysisen ruumiin. So the astral body is before the physical body. Eli astraaliruumis on ennen fyysistä ruumista. And the third thing she states also that man is the creator of all the lower kingdoms. Ja kolmantena asiana hän selittää, että ihminen on kaikkien alempien luonnonvaltakuntien luoja. So the idea of that man descended from 8 is not accepted by the Theosophical teachings. Eli se käsitys, että ihminen olisi eräisin apinoista,
ei ole teosofiassa hyväksytty. Yeah. And today we will talk about, since we talked about the other things yesterday, today we will talk about how man give rise to the lower kingdoms. Man, she says, man is the alpha and the omega, the beginning and the end of objective creation. Koska eilen puhuttiin muista asioista, niin tänään puhutaan sitten siitä, miten ihminen synnytti nämä alemmat luonnon valtakunnat. Ja hän sanoo salaisessa opissa, että ihminen on ulkokohtaisen luomisen alku ja loppukohta. That he created for ages the insects, the fishes, the birds and the animals. Ja että hän loi aikakausien kuluessa hyönteiset, matelijat, linnut ja eläimet. I think this is part of the copy of the secret doctrine where it says like this. Tuossa toi alin viite on tästä kohdasta. You can read with it. You get my point of it. So, we also said yesterday that man's evolution, the microcosmos, is identical to the macrocosmos, the universe. Eilen todettiin myös, että ihmisen eli mikrokosmoksen kehitys on identtinen maailmankaikkeuden eli makrokosmoksen kehityksen kanssa. Now, we know from previous lectures that I was here, if you can remember. we know that the monad has to develop through all the kingdoms. That means through the mineral, vegetable, animal and man. Aineiden perusteella tiedetään, että monadin täytyy kehittyä kaikkien eri luonnonvaltakuntien kautta, eli kivikunnan, kasvikunnan, eläinkunnan ja niin edelleen. The monad has to experience life in all these kingdoms. It has to be those kingdoms. Eli monadin täytyy kokea elämä kaikissa noissa luonnonvaltakunnissa. Sen täytyy olla nuo valtakunnat. Because if I want to know who you are, I have to be you. Koska jos haluan tietää, keitä te olette, minun täytyy olla te. So this is why the monad travels through all the kingdoms in order to gather experiences. Eli siksi monadi matkaa kaikkien näiden valtakuntien läpi kerätäkseen kokemuksia. By being those kingdoms. Olemalla nuo valtakunnat. And gradually, as the monad learns and experiences more, the forms, he doesn't need those forms anymore to gather experiences and creates new forms, etc. So eventually it comes to the kingdom of man. Eli kun monadi vähitellen on kulkenut noiden valtakuntien läpi, kerännyt kokemuksia niissä, se lopulta tulee ihmiskuntaan. But since now we talk about when we talk about man, we're talking about the monad. Ja kun puhumme ihmisestä, puhumme monadista. It's the higher parts of man. Se on ihmisen korkeampi osa. Atma-buddhi. Eli Atma-buddhi. But since the monad has traveled through all these kingdoms before, it gathers all these experiences. Ja koska monadi on matkustanut kaikkien näiden, tai kulkenut kaikkien näiden valtakuntien läpi ja kerännyt näitä kokemuksia. He contains within himself hän pitää sisällään the history of all the past inferior lives. Kaikkien näiden menneiden alempien elämien historiaa. And this actually makes man, the monad, a living storehouse. Ja tämä itse asiassa tekee ihmisestä elävän varaston. Of all the past entities. Kaikista näistä menneistä olemuksista. And also, of course, all the future entities. Ja tietysti myös kaikista tulevista olemuksista. But it's correct to say that man, or the monad in this case,
I must stress always that it's the monad, because when we talk about man, we always automatically start to think, no, it's the conscious center. Eli kun puhumme ihmisestä, niin täytyy korostaa sitä, että koko ajan tarkoitetaan monadia, eli tietoisuuden keskusta. Me helposti väärin ymmärrämme, kun puhutaan ihmisestä, se tarkoittaa tällaista ihmistä, kun me olemme. So it's correct to say that the man or the monad in this manvantara on siis oikein sanoa, että ihminen eli monadi tässä manvantarassa during all the preceding rounds, all the 3 preceding rounds, because we are in the 4th round, kaikkien 3 edellisen kierroksen aikana, nythän olemme 4. kierroksessa, has passed through all the kingdoms of nature. On käynyt läpi kaikki luonnon valtakunnat. That man, the monad, was a stone. Eli ihmismonadi oli kivi, a plant, kasvi, an animal, ja eläin. And finally became what we call man. Ja lopulta tuli niin kutsutuksi He ihmiseksi. became human. Again, it's not the outer form. It is the inner spark within, that changes the outer form. Eli kyse ei siis ole ulkoisesta muodosta, vaan siitä sisällä olevasta kipinästä, joka muuttaa ulkoisen muodon. Now, man is constantly thrown off cells. Ihminen heittää pois soluja jatkuvasti From his body. omasta ruumistaan. Cells of skin, Ihosoluja, hiuksia. Now, man did this also in previous times. Ihminen teki näin myös aiemmin. Now, according to Theosophical teachings, that each one of these cells is a conscious living being. Teosofisten opetusten mukaan jokainen näistä soluista on tietoinen elävä olento. Theosophy is very strongly about that there is no dead matter. Teosofia on erittäin vahvasti sillä kannalla, että kuollutta ainetta ei ole. Yesterday, we talked that man is composite. Eilen puhuttiin siitä, että ihminen on koostuma. Composed of different conscious centers. Joka koostuu eri tietoisista tai tietoisuuden keskuksista. Different lives. Eri eloista. To give you one example, for example, our body Jos otetaan esimerkiksi oma ruumiimme, is composed of cells. se koostuu soluista. And these cells in their turn are composed of molecules. Ja nämä solut muodostuvat molekyyleistä. And these molecules are composed of atoms. Ja molekyylit taas muodostuvat atomeista. Each one of the cells, the molecules and atom, is a conscious life. Jokainen solu, molekyyli ja atomi on tietoinen elo. And man is the God to them. Ja ihminen on niille Jumala. And we, in our turn, are nothing but a cell in an even greater being. Ja me vuorostamme olemme ainoastaan solu paljon mahtavammassa Or an elämässä. atom, which we call the universe. Tai atomi maailmankaikkeudessa. And that universe is nothing but an atom and even greater universe. Ja maailmankaikkeus taas on ainoastaan atomi vielä mahtavammassa maailmankaikkeudessa. So, if you get this idea, that man is constantly throwing off cells, and these cells are living entities. They have some kind of consciousness. Jos siis ymmärrätte tämän ajatuksen, että ihminen jatkuvasti heittää pois soluja, jotka ovat eläviä, tietoisia olemuksia. And since they are living entities, they also have a right to develop themselves. Ja koska ne ovat eläviä olentoja, niillä on myös oikeus kehittää itseään. And development, or evolution, means to evolve that which is within. Ja kehitys eli evoluutio tarkoittaa sitä, että kehitetään tai tuodaan ulos se, mitä on sisällä. So that each one of these cells has a limitless capacity to grow, to evolve, to bring forth that which
is within. That's which the cell is the characteristic of that cell. Eli jokaisella solulla on luonteenomainen kyky tuoda ulos se, mitä on sisällä. Or what we say in Theosophical terms, or Buddhist terms, I think, is called Swabhava. Tai tätä kutsutaan teosofisin tai buddhalaisin käsitteen swabhavaksi. So to recapitulate one more time, so each cell is a conscious living entity. Eli kertauksena jokainen solu on tietoinen elävä olento, with a limitless capacity to bring forth that which is within. Jolla on rajaton kyky tuoda esiin se, mikä on sisällä. Now, what is it that is within? That's within that cell. No, mitä sitten tämän solun sisällä on? What is it that is because a cell consists of molecules and atoms. What is it that's within that it has to develop? Koska solu koostuu molekyyleistä ja atomeista, mitä sen solun sisällä on, minkä täytyy kehittyä? Consciousness. Yeah, and yeah. Monad. Yeah, it's a monad. In essence, it's divine. Eli se on monadi, se on olemukseltaan jumalallinen. So if we reverse it, at one stage we were cells, we were atoms. Eli jos käännetään taaksepäin, me olimme jossain vaiheessa soluja. Great, good. Now, hold fast to this idea. There is these cells that were thrown off from man even in previous times, in the first, second and third round, not race, round. Eli pitäkää kiinni siis tästä ajatuksesta, että jatkuvasti heitämme pois näitä soluja, jotka... In the third round, not the race. So we have first, second, third, fourth round, in the fourth round. But in previous rounds. Yeah, in previous rounds, these cells were thrown off from what we call beings in the previous round, man, the human kingdom in the previous round. Eli edellisissä kierroksissa nämä solut olivat sen ajan ihmiskunnan pois heittämiä. On this globe, on the fourth globe. Eli neljännellä pallolla. Because we're on the fourth round Me olemme nyt of the fourth globe. Neljännellä pallolla. We're talking about this globe. We're not talking about previous globes. Eli nyt puhutaan koko ajan tästä pallosta, ei aiemmista. So man is constantly throwing off cells Eli ihminen heittää näitä soluja jatkuvasti from his body today as he did before. Omasta ruumistaan tänään niin kuin aiemminkin. Now we also know that the cells, when the cell divides itself, eventually it becomes 2 cells, 4, 8, etc. So through the division of the cell, it builds the whole body. Ja tiedämme myös, että solut jakautuvat ja tämän jakautumisen kautta se lopulta muodostaa ruumiin. Now what happened in the previous rounds, these cells, since they had the capacity to develop themselves, they did. Ja mitä aiemmissa kierroksissa tapahtui, koska näillä solulla oli kyky luoda, niin ne myös tekivät näin. The cells that were thrown off from the human kingdom in the earlier rounds, eli aiemmissa kierroksissa nämä solut, jotka ihmiskunta heitti pois, started to develop themselves. Alkoivat kehittää itseään. And produce that which is within. Ja tuottivat sen, mitä oli sisällä. And through evolution, produced in the earlier rounds the mineral kingdom. Ja evoluution kautta tuottivat aiemmissa kierroksissa kivikunnan. In the first round. Ensimmäisessä kierroksessa. In the second round, the cells that were thrown off from man, from the human kingdom, that produced, they developed even more, because of 1 round more, they developed the plant kingdom. Ja toisessa kierroksessa nämä solut, jotka ihmisestä heitettiin pois, koska nyt oltiin pidemmällä, oltiin jo toisessa kierroksessa, ne kehittivät kasvikunnan. And as man developed and became more compact, as you can see there,
it developed the cells started to become animals. Ja edelleen ihmisen kiinteytyessä, tullessa kiinteämmäksi näistä soluista kehittyi eläinkunta. And the fourth round, man eventually the cells started to develop even the higher animals. Ja neljännessä kierroksessa nämä solut alkoivat kehittää vielä korkeampia eläimiä. So the cell says, right, I'm free. Eli solut totesivat, että okei, minä olen vapaa. I can go my own way. Voin mennä omaa tietäni. And I produce that which is within. Ja nyt tuotan sen, mikä on sisällä. But what happened in the fourth round? Mutta mitä sitten neljännessä kierroksessa tapahtui? How come the cells that we still throw off today do not do this anymore? Miten nämä solut, jotka me nykyään heitämme pois, eivät enää toimi samalla tavalla? We know from science Tieteestä me tiedämme, that every cell, every human cell has the capacity to build a human body. että jokaisella ihmissolulla on kyky muodostaa ihmisruumis. It's incredible, but it's true. Se on uskomatonta, mutta totta. So each one of our cells, if it wants to, it can build a whole new body, but it doesn't do that. Eli jokainen meidän solustamme, jos se haluaa, se voi muodostaa ihmisruumiin, mutta se ei tee näin. The brain cells only build a new brain, the skin cells only build skin, but they have the capacity to do a whole body. Eli aivosolut muodostavat ainoastaan aivot, ihosolut ihon, ne eivät muodosta mitään muuta, vaikka niillä olisi kyky. We will touch on this later. Blavatsky has something to say, but actually, when it comes to that, why doesn't the cell from the skin, for example, build a whole new body? Why does that cell build only that skin? Well, science doesn't know that yet. Eli me puhumme tästä kyllä myöhemmin, mutta miksi siis esimerkiksi ihosolu ei ala muodostamaan ruumista? Se vaan muodostaa ihoa. Miksi näin? Tiede ei siis tiedä tähän vastaus. And the marvelous book I got from you, The Life of H.P.Blavatsky, and I don't have it with me, but they explain this, how far science has come compared to theosophy. And the reason Blavatsky says why the cell, for example, just build skin cell, just build skin and not the whole body, because it will be chaos, is because of the astral becomes before the physical. Ja syy siihen, miksi näin tapahtuu, Blavatsky sanoo, että tietysti siis olisi hirvittävä kaos, jos nämä solut alkaisivat luomaan aina uutta ruumista. Niin syynä tähän, että now why doesn't the cell today, like in the old days in the first, second and third round, why doesn't that cell, when it's thrown off or ejected from man's body, why doesn't it go its own way anymore? Syy oli siis se, että astraalisuus tulee ennen fyysistä ruumista. Mutta now please repeat what you said. I missed the last part of your... Why doesn't the cell, like in the previous rounds, the first, second and third round, when it created all these lower kingdoms, that cell, because it developed from within these lower kingdoms, why doesn't it do this anymore now? Eli miksi solu ei siis toimi niin kuin se aiemmissa kierroksissa toimi, eli loi nämä eri luonnonvaltakunnat? I tell you. Kerron teille. Because in the earlier rounds, like we said yesterday, man had not received mind. Koska aiemmissa kierroksissa ihminen ei ollut vielä saanut mieltä. Man was an animal. Ihminen oli eläin. Was mindless. Mieletön tai vailla mieltä. It possessed mind, but it was asleep. Sillä oli kyllä mieli, mutta se oli unessa. But now, since we got the incarnation of the Manasupatras, mutta nyt sitten Manasaputrien man started to think. Inkarnoitumisen jälkeen ihminen alkoi ajatella. Man started to make choices. Ja tehdä valintoja. Good or bad. Hyviä tai huonoja. Man developed its intellect. Ja ihminen kehitti älyn. And by doing this, mankind influenced all the cells and the atoms in his body
Ja näin tekemällä ihmiskunta vaikutti kaikkiin soluihin ja atomeihin omassa ruumiissaan. Man became the controller not of his own destiny, but also of his physical body. Ja ihmisestä tuli ei ainoastaan oman kohtalonsa hallitsija, vaan myös oman ruumiinsa solujen hallitsija. And we know, we said yesterday, and according to Blavatsky in the Secret Doctrine, I don't know which page, she stated that when mankind became intellectually awakened by the Manasapatas, this happened in the third rule, is the fourth round, 18 million years ago. Blavatsky sanoo Salaisessa opissa, että Manasaputat herättivät ihmisen 18 miljoonaa vuotta sitten neljännessä kierroksessa kolmannessa juurirodussa. So these cells have been held in bondage 18 million years. Eli nämä solut on pidetty kahlittuna 18 miljoonaa vuotta. By our thoughts and our feelings. Meidän ajatustemme ja tunteidemme kautta. So, in a way, they've been held in prison. Eli tavallaan ne on pidetty vankilassa. And when they're free, it's like a bird, you know, it's in the cage all the time. You open the cage, but no. Ja kun ne sitten vapautettaisiin, niin on vähän sama niin kuin jos lintu, joka on ollut häkissä, kun sen häkin oven aukaisee, niin se epäröi tulla ulos. These cells are subservient. Thank you. Have been subservient to our thoughts and feelings for 18 million years, so they lost virtually the capacity. Eli nämä solut ovat olleet meidän tahtomme, ajatustamme alaisuudessa 18 miljoonaa vuotta, niin ne ovat ikään kuin menettäneet tämän kyvyn. Imagine you see, this here is a bus. Kuvitelkaa, että olemme bussissa. And I'm the driver. Minä olen kuski. Right? And you, not people, yourselves. Te olette soluja. But let's say now you're people. Nyt te olette and I'm driving. But each one of you has a work to do. One wants to go here, one wants to go there. But while you are sitting in a bus, you have no choice to follow me. I just thought, you know, I'm the bus driver. When you get off the bus, you can do this, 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 and this. You're free. But while you're on the bus, you're stuck. Kun te olette bussissa, niin te olette jumissa siellä bussissa, te olette minun alaisuudessani silloin, vaikka teillä jokaisella on omia tehtäviä tehtävänä, kun te sitten bussista lähdette pois, niin te voitte lähteä kuka minnekin tekemään omia asioita. Mutta ollessanne siellä bussin sisällä, te olette minun alaisuudessani jumissa siellä. So, early part, the cell started to go on their own evolutionary development. Eli varhaisessa vaiheessa solut lähtivät etenemään oman kehityksensä evoluutiossa. In the first round it created the mineral, the second round it created the plant kingdom. Ja kuten sanoin, ensimmäisessä kierroksessa ne loivat kivikunnan, toisessa kierroksessa kasvikunnan. The fishes, the birds, kalat ja linnut. They were developed, and the insects as well. Samoin hyönteiset. Were all produced by cast-off cells. Kaikki tuotettiin näistä pois heitetyistä soluista. Of the early humanity in the third round, not race, round. Eli varhaisen ihmiskunnan, kolmannen kierroksen ihmiskunnan pois heitetyistä soluista. However, when we come to the mammalians, the mammals, kun sitten tullaan nisäkkäisiin, there were cells that were thrown off from man in the fourth round. Ne olivat soluja, jotka ihmisestä oli pois heitetty neljännessä kierroksessa. On this globe. Tällä pallolla. This altogether, though, you can see, makes man the creator of all the kingdoms below, in the, through his cells, throne of the cells, in the throne of the cells. Eli tästä voitte huomata, että ihminen todella on näiden alempien luonnonvaltakuntien luoja omien pois heitettyjen solujensa kautta.
Now, yesterday we had a question about monkeys. Eilen oli kysymys apinoista. How they came into being. Miten apinat syntyivät? Now, according to our teachings, Meidän opetustamme. the apes and the monkeys also came from mankind. Apinat ja ihmisapinat tulivat myös ihmiskunnasta. However, in a little bit of a different way. Kuitenkin vähän eri tavalla. As we stated previously yesterday, the early second and third rounds, mankind was still mindless. Kuten eilen todettiin, niin varhaisessa, toisessa ja kolmannessa human race early second Yeah, what did I say again? round. Oh, race. Okay. Eli toisessa ja varhaisessa kolmannessa juuritodussa ihminen oli vielä vailla mieltä. So, because mankind lived on this earth before the Manasupatras incarnated and tried to, through sending a ray and enlightening our minds. Eli ihmiskunta eli täällä maan päällä ennen kuin Manasaputrat tulivat ja lähettivät tämän säteen valaisemaan ihmismieliä. These mindless animal men, you could say, nämä mielettömät eläinihmiset, voisi sanoa, they started to mate. Ne alkoivat paritella. With the animals that originated näiden eläinten kanssa, jotka olivat peräisin from mankind ihmiskunnasta in the earlier races varhaisemmissa roduissa and in the earlier rounds ja kierroksissa. that came over from the third round. So there were actually animals in the fourth round that came over from the third round. Eli ne olivat itse asiassa eläimiä neljännessä kierroksessa, jotka olivat tulleet kolmannesta kierroksesta. And in the fourth round, these animals were a little bit more developed. They started to mate with the mindless man. Ja started to mate with these animals. Neljännessä kierroksessa nämä eläimet olivat vähän kehittyneempiä ja silloin nämä mieltä vailla olleet ihmisolennot alkoivat paikalla näiden eläinten kanssa. And that union between the mindless man and these animals from previous rounds, that created that produced the monkeys. Ja tämä yhtymä edellisestä kierroksesta tulleiden eläinmuotojen ja neljännen kierroksen ihmismuotojen ja mieltä vailla olevien muotojen kanssa, siis tämä yhtymä, sai aikaan apinat. And at the later stage, later in development, so when we came to the fourth race, ja myöhemmin sitten, kun tullaan neljänteen rotuun, the Atlanteans, atlantilaisiin, remember that yesterday we said not everybody received the full ray of the Manasaputras. Muistakaa, että eilen sanottiin, että kaikki eivät saaneet täyttä sädettä Manasaputrilla. We divided men in about 3 different categories. Ihminen jaettiin noin 3 eri luokkaan. When the Manasaputras incarnated, the highest of the Manasaputras incarnated first into man, and that they received the most amount of intelligence. Eli korkeimmat Manasaputrista inkarnoituvat ihmisiin ensin, ja nämä ihmiset saivat kaikkein suurimman määrän älykkyyttä. Yeah, because of karma. Karmasta johtuen. And the second group of men received a little bit less. Ja toinen ihmisryhmä sai sitten vähän vähemmän. And the third group even more less. Ja kolmas on vielä vähemmän. You know, so I don't want to go into the whole lecture that we did yesterday, but so we had, not everybody received a full blast of it. Eli kaikki eivät saaneet tätä
sadetta samalla lailla. The one that received absolutely very little because of common reason, because they couldn't absorb more. Eli ne, jotka saivat hyvin vähän, koska karmallisesta syystä eivät voineet ottaa enempää tai sulattaa enempää. So there were beings that were high, middle and low. Eli oli siis olentoja, in the fourth root race. Neljännessä juurirodussa korkeampia, keskivaiheilla olevia ja alempia. And some of these entities, Ja jotkut näistä whose mind was very limited in the fourth race, joiden mieli oli neljännessä rodussa hyvin rajoittunut. they actually stayed they stayed behind the general development of humanity in the, in the fourth race. He jäivät Retarded. jälkeen tästä yleisestä neljännen juurirodun kehityksestä. These entities Nämä olennot repeated the sins toistivat tämän synnin, of their mindless forefathers, jonka heidän mielettömät esi-isänsä olivat tehneet. and mated with the monkeys. Ja parittelivat näiden apinoiden kanssa. And this second mating, that resulted in what they call the anthropoid apes. Ja tästä toisesta yhtymästä syntyivät And that is why the apes resemble men today. Eli ihmisapinat syntyivät tästä, ja siksi apinat muistuttavat nykyään ihmistä. So they have a little bit of human blood in them. Niillä on nyt hieman ihmisverta itsessään. Yeah. So that makes it a little bit more clear. Selvittikö tämä asia? Se oli selvä asia. Okay, good. We'll take a short break. If you have a question, because we go to the second part of the lecture soon. I'll talk a little bit more about the Sabbath. But if you have any questions now. Pidetään kohta pieni tauko ja mennään sitten luennon toiseen osaan, mutta jos teillä on muutama kysymys tässä vaiheessa, niin voidaan ottaa. Right, one, two. First one. Okei. Niin vaan kysymys niistä, kun hän sanoi, että ihminen ei enää niin kuin tavallaan ne solut tai vaikutukset, mitä hänestä poistuu, niin ne on niin kuin tavallaan vangittu hänen niin kuin, koska se sitten karmallisen olemuksensa tai mitä tahansa, eli hän puhuu soluista. Niin käyttääkö ihminen mahdollisesti eli jälleen syntymistä näitä itse aikaansaamia niin kuin soluja painausmerkeissä? Does the human being use these cast of cells that he has cast off in himself in his next incarnations? Yeah, well, this is a good question. Hyvä kysymys. Yeah. Yes. Kyllä. I will talk about this later. Puhun tästä myöhemmin. In detail. Yksityiskohtaisesti. Yeah. You consist of this. There's nothing lost. Te koostutte niistä, mikään ei häviä. No. Nothing. Not an atom. Atomikaan ei mene hukkaan. Nothing. That's why we have total justice. Siksi meillä on täydellinen oikeus. Yeah. But I will come back in detail. Palataan tähän yksityiskohtaisesti. Voitko tätä monadia mitenkään verrata hopealankaan, aina puolemassa katkeaa? Compare the monad to the silver thread. Well, in a funny way, no. Well, look, the monad is the divine part. It's the divinity. It's a spark of the divine. Eli monadi on An individual spark of the divine. And imagine you have the seed. Eli monadi on jumalallinen tai yksilöllinen kipinä jumalallisesta. Kuvitelkaa, että teillä on siemen. This is a big seed. Tämä on iso siemen. Right? And if I take out one little drop, Jos otan
pienen out of the sea. This drop, pisaran sieltä pois. this little drop has all the attributes that the sea has. Sillä on kaikki ne siemenen ominaisuudet itsessään. Right? And that's similar to the monad. Or if this is the sun. Ja tämä on sama monadin kanssa, tai jos tämä olisi aurinko. So, it's the divine part of you. The silver thread, as far as I understand it, is that holds you to, when you sleep, your body and your physical body, astral body, is still connected. Sen sijaan hopealanka, sen mukaan mitä minä ymmärrän, on se tekijä, joka esimerkiksi unen aikana pitää fyysisen ruumiin tietoisuuteen yhteydessä. So in that way you're also connected. Eli sillä tavalla it's the consciousness. Olette myös yhteydessä, tämä on tietoisuus. But we mustn't think of the monad as having a form. Mutta ei pidä ajatella, että monadilla olisi muoto. You cannot think of consciousness having a form. Ette voi ajatella, että tietoisuudella olisi muoto. Now, if you think of the monad as a little spot or a tiny dot, no. Jos ajatellaan, että tietoisuus olisi pieni We piste, sometimes do. Joskus ajattelemme No. näin. It's just a ray. Se on vain säde. But it has no form. Mutta sillä ei ole muotoa. So I wouldn't go that way. But en ajattelisi siis ihan näin. Minua on vaivannut sellainen asia, että kysyisin nyt mielipidestä, että oliko ihmiskunnalla tarkoitus, tällä meidän ihmiskunnalla, jakautua sukupuoliin vai jäädä vain hermafrodiittisille asteille? Koska mä olen löytänyt Salaisten Opista 2 kohtaa. Toisessa sanotaan, että ihmiskunnan ei ollut tarkoitus jakautua sukupuoliin, vaan jäädä tälle hermafrodittiselle asteelle. Ja toisessa sanotaan, että oli. Ja Blavatskykin käyttää sanaa synnissä siinneessä tämmöisistä sukupuolisen lisääntymisen tuloksista. Ja mun yksi tuttava, joka on tutkinut Salaista Oppia, niin hän on sitä mieltä myöskin, että ei olisi pitänyt meidän ihmiskunnan laskeutua näin alasaineeseen. Eikä jakaa. Things that humans weren't supposed to go this deep into the matter and be divided into sexes. this is a very good question. Tämä on hyvä kysymys. Siis Salaisessa Opissa lukee yhdessä kohdassa, että ei pitänyt laskeutua. It stated that humanity wasn't supposed to go this deep and be divided into sexes. I don't really know. I think it has to do with karma. En tiedä, mutta luulen, että se liittyy karmaan. I cannot answer. En osaa vastata tähän. I haven't thought about that. En ole ajatellut asiaa. I cannot really properly as to why. I just don't know. En tiedä. Really. I know what I want to say, but I cannot prove it. Tiedän, But mitä haluan sanoa, mutta so I don't want to say. en pysty Just to todistamaan answer. sitä. Niin, I have my own answer. My mind is going, this is 90 miles an hour. But I don't feel that I have the backup of the doctrine. So I thank you very much. I will look into it. Minulla on kyllä oma vastaus, mieli pyörii hurjaa vauhtia, mutta en halua antaa tätä vastausta, koska minulla ei ole siihen many things happening here. Paljon tapahtuu nyt. But I'm sorry. Olen pahoillani. But the response. Not me, she started something in here. Sä aloitit jotain täällä, mutta hän tutkii asiaa. Maybe by the end of the lecture I'll find something. Ehkä luennon lopussa keksin jotain. Pidetään nyt 10 minuutin tauko ja jatketaan tuossa 12. Yeah, first and then I'll do the second lecture, or shall we do the second part of the lecture? How? 1 o'clock we... Okay, we continue, yeah, the second lecture later, so we'll continue with the questions till 1 o'clock. And then
You don't have to translate it. Eli nyt olisi yhteen asti mahdollista esittää kysymyksiä ja jatketaan sitten sen luennon loppuosa lounaan jälkeen. Any more questions that I can't answer? Lisää kysymyksiä, joihin en osaa vastata. When these animals, which now have been which are now in animal kingdoms, when will they become this human form? Yeah. Well, you saw. Eli milloin näistä nykyisistä eläimistä tulee ihmisiä? So, for the sake of the people that were not here yesterday, we can just go back to that part. Eli nyt palataan niille, jotka eivät ole eilen täällä, niin palataan takaisin. So, we can see, for example, these different globes. Täällä voidaan nähdä nämä eri pallot. We are here. Me olemme tässä. Now, we said yesterday we have to go 7 times around the life wave, which is there's 7 different life waves. It means there's 7 different monarchs of 7 different evolutionary capacity. Eli elämän aallon, joita on 7 eri asteista, niin näiden elämän aaltojen täytyy käydä läpi 7 kierrosta aina yhdellä pallolla. And these 7 different monarchs, different stage of evolutionary development, they make up the 7 different kingdoms. Ja nämä 7 eri monarkiluokkaa, jotka ovat eri kehitysasteissa, muodostavat 7 luonnonvaltakuntaa. So these different kingdoms are what we call the elemental, the mineral, the vegetable, etc. Ja nämä valtakunnat ovat elementaali, kivi, kasvi ja niin edelleen. Now they develop 7 on each globe 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jokaisella pallolla nämä siis kehittyvät 7 kertaa. Then they go to the next globe and we go 7 times around the next, 7 times on the next and the next. Sitten ne menevät seuraavalle pallolle, käyvät siellä läpi tämän 7 kehityskierrosta, taas menevät edelleen seuraavalle pallolle ja sama 7. kierros toistuu siellä ja taas eteenpäin kaikki nämä pallot. And so all the way up. Näin myös asti. Now this one, they descend into matter, meaning that the monarch, which is the divine, he has to start on the bottom of the ladder. Eli täällä teistä katsottuna siis vasemmalla puolella, niin täällä päin ne laskeutuvat aineeseen. And work his way up. Ja työskentelevät sitten taas päästäkseen ylös. So if you look at it this way, you have a ladder. Eli jos katsotaan sitä näin tikapuuden The kannalta. first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Now the monarch comes in and starts his development on the first, which is the elemental kingdom. Ja aloittaa kehityksensä ensimmäiseltä portaalta eli elementaalivaltakunnasta. Then it goes to the mineral. Menee sitten kivikuntaan, And then it goes to the vegetable, kasvikuntaan, animal, eläinkuntaan, man, ihmiseksi. and above the kingdoms of Dain kingdoms, which is 3 above. Ja sitten meillä on ihmisen yläpuolella 3 Diachoanien valtakuntaa. 1, 2, 3. Together make 10 kingdoms. Yhdessä nämä muodostavat 10 valtakuntaa. Now, Blavatsky only talks mainly, takes this part, the 7 kingdoms. Ja Blavatsky puhuu pääasiassa näistä 7. But these 3 higher kingdoms, they are actually the architects, Mutta nämä 3 ylempää valtakuntaa itse asiassa ovat arkkitehtuja, which give the plan to the whole cosmos. Now, jotka antavat suunnitelman koko kosmokselle. when we go, we have now gone 1, 2, 3. We, when I say we, now I take only the human kingdom. Eli me
eli ihmiskunta, olemme nyt menneet läpi. But it's the same for all the other kingdoms. Sama pätee siis myös kaikkiin muihin valtakuntiin. So we have now evolved to this globe. Olemme nyt siis kehittyneet tälle pallolle asti. And we have come to the lowest part, to the deepest part of matter. Me olemme tulleet nyt kaikkein alimpaan, syvimpään aineen. In the fourth race, in the Atlantean race. Neljännessä eli atlantislaisessa rodussa. But we have now in the fifth root race. Mutta nyt viidennessä juurirodussa. Now, as we said yesterday, that the fifth principle in man is what? Ja mikä se oli se viides prinsiippi ihmisessä? What's the fifth principle? Manas. Manas. And the fourth principle in man is? Ja neljäs prinsiippi ihmisessä on? Karma. So we are developing now our manas in karma. Eli nyt me kehitämme manasta, siis kaaman manas puolta. So that means that the downward arc into matter is finished. Eli se tarkoittaa, että tämä alaspäinen kaari aineeseen on päättynyt. Now we're going up. Ja nyt olemme menossa ylöspäin. So we have two more to go in this round. Tässä kierroksessa meillä on 2 vielä käymättä. Means that we have to develop our buddhi principle, atma principles Eli meidän täytyy kehittää vielä buddhi ja atma prinsiippimme. of karma. Kaaman buddhi ja atma puoliseksi. We will be full man in the fifth round. Me olemme täydellisiä ihmisiä viidennessä kierroksessa. And we'll develop all our 7 principles of mana. Ja silloin kehitämme kaikki manaksen 7 eri puolta. Yeah, of course. Yeah. So, the door is closed. Eli ovi on nyt sulkeutunut. So the question was, can these animals become, well, first of all, actually, I must say this. No animal becomes man. Ensinnäkin täytyy sanoa, että eläimestä ei tule ihminen. Why not? Miksi? It's the monad. It's the monad, exactly. So the monad cannot make the transition anymore from animal to man because the door is closed, because we are becoming more and more spiritual. And the animals have not developed self-consciousness. Eli eläimet eivät voi enää, tai eläinmonadi ei voi enää siirtyä ihmiskuntaan, koska ovi on sulkeutunut. Ne eivät ole vielä kehittäneet itsetietoisuutta. It's too late. On liian myöhäistä. Sorry. You have to wait till the next Manvantara. Eli niiden täytyy odottaa seuraavaa Manvantaraa. And that might take a few months. Ja se voi vielä muutama kuukauden. But what about the exception of apes or anthropos apes? But they will die out, she says. Isn't it said that the monad in them will incarnate into an earlier? Oh, in the next Manvantara. That's true. Yeah. Nothing. As far as I know. Check. They will die out. Eli apinat tulevat kuolemaan sukupuuttoon. Yeah, there's no more need. What kind of forms, I don't know. You mean your anthropoid apes? I think we've had. Because we ourselves have to. Yeah, this is one of the reasons, you know, you should, we all do, but one of the reasons you shouldn't get too close to the animals and you know, we have too close contact, but we all do, of course. Meidän ei pitäisi liian läheisessä suhteessa olla eläimiin, vaikka me kyllä olemme. Because we quicken their evolution, because they're very close to us. Me toki nopeutamme niiden kehitystä, koska And they got nowhere to go. ja niillä ei ole minne mennä. So, knowing this, I still pet my horse. Jätän edelleenkin taputtelen hevostani. But this is how I understand it, yeah. So, also we ourselves have to work very hard Meidän itse täytyy myös työskennellä to todella make the kovasti. grade, to become Dayanchoans in the next. Jotta meistä tulisi Jansoohaneita. Now the one thing I haven't talked about at all. Yhdestä asiasta en ole puhunut lainkaan.
because there's so many aspects of it. Koska siihen liittyy niin monia puolia. And the more aspects I get, the more confused I get. Ja mitä enemmän niitä puolia on, niin sitä sekaantuneemmiksi tulee. So I kept it very simple. Joten pidin tämän hyvin yksinkertaisena. But there is what we call shistas. On olemassa niin kutsuttuja shistoja. Yeah. Shistas means remainders. They stay back. Tarkoittavat jälkeen jääneitä. So when the life waves goes from, say, from one globe to the next globe, there is some beings that stay on this globe. Eli kun elämän aalto siirtyy tältä pallolta seuraavalle, niin on joitakin olentoja, jotka jäävät jälkeen tälle aiemmalle pallolle. Have you heard about that? Oletteko kuulleet siitä? Yes. Yeah. What? Sacred Doctrine. Yeah. And these beings that stay on that globe, they are receiving when the life wave, because each time the life wave makes a round, finishes a round, it comes back to a higher, they have evolved their consciousness higher, so the forms will be higher, they will be more developed. Eli elämän aallon mennessä eteenpäin, niin nämä muodot myös ovat sitten kehittyneempiä. So these forms that stay behind are the highest forms. Ja nämä jälkeen jääneet tai taakse jääneet muodot ovat ihmiskunnan korkeimpia muotoja. So when the life wave comes back and the monarchs come back, they say, these higher forms are ready for us to incarnate and take. Eli kun elämänaalto tulee takaisin, niin ne katsovat, että nämä elämän muodot ovat nyt valmiita, jotta voimme inkarnoitua niihin. This is the house I can live in. Tässä talossa voin elää. You know. So yeah, but of course these shistas that stay behind, they're a little bit asleep. She says, for example, the mineral kingdom. Shistat jäävät siis taakse ja ovat ikään kuin unessa, mutta sitten are shistas from previous rounds. Kivikunnasta, jotka ovat edellisten kierrosten shistoja. So in the next round, the mineral kingdom will start to move. Eli seuraavassa kierroksessa kivikunta alkaa liikkua. Yeah. So now they're asleep, they're the shistas. Nyt ne nukkuvat, ne ovat shistoja. So the door, as far as I understand, the door is closed. Eli sen, to the animal kingdom. Mitä itse ymmärrän, niin ovi on nyt eläinkuntaan suljettu. The other thing I didn't tell you about, I forgot. In the previous, this morning, we said the cells cannot, because they come under the dominant influence of our intellect and our feelings, they're not free. But there's another thing why the cell cannot develop. Because the kingdom is closed. Eli toinen syy siihen, miksi solut eivät voi kehittyä, on se, että valtakunta on suljettu lisäksi siihen, että mitä aiemmin puhuttiin solujen kehittämisestä tänään. Yeah, the whole life wave goes towards spirituality. Eli koko elämän aalto menee kohti henkisyyttä. Voiko tehdä tarvittavan kysymyksen tähän samaan? Onko niin, että tuo jokaisessa juuridolussa on, siis ihmisen juuridolussa on aina omanlaisensa eläinkunta? Is it so that in each human race, group race, there is also specific animal kingdom during that root race? Eli tämä 5 pitää omansa ja 6 taas on sitten erilainen eläin. So now in the 5th root race we would have a certain type of animal kingdom, Yeah. and in the next one, different. Different. Yeah, each one. Yeah, all the forms will be different. Yeah, Eli kaikki kulkevat aina yhdessä. Yeah. So all these forms go hand in hand. Yeah, always. And the earth. Eli sama pätee kaikkiin näihin And muotoihin, the globe. samoin myöskin planeettaan, Yeah. maapalloon. Yeah, and the globe. Remember when we talk about races, it's not only men, but the whole of all the 7 kingdoms are involved. Eli And they all go together. muistakaa, että kun vaikka nyt puhumme ihmisestä, niin kuitenkin koko ajan kaikki nämä 7 eri valtakuntaa yhtä aikaa kehittyvät. Yeah, including the globe. So the globe in the previous times didn't look like it's now. We know that because even science.
Ja tämä planeetta tai pallo mukaan lukien, se ei edellisessä kierroksessa näyttänyt samalta kuin nyt. Jos onko mahdollista, että siis eläin voi niin kuin tavallaan tässä kierroksessa yksilöityä, mutta se ei pysty niin kuin, tavallaan tulemaan niin kuin ihmiskunnaksi vasta kuin seuraavassa. Is it so that an animal could sort of gain some sort of individuality in this round, but that it has to wait until next one to be able to incarnate? Individuality, you mean self-consciousness? Tarkoitiko se niin itsetietoisuutta? Ei yksilöityä ihmisiin, mutta se ei pysty niin kuin, tavallaan ihmisenä enää. Se ei niin kuin synny enää eläimenä. It would become individual, but it can't be. That's the difference between man and animal kingdom, is that the animal kingdom has no self-consciousness. Eli eläinkunnalla ei ole tällaista itsetietoisuutta niin kuin ihmisillä on. It has consciousness. Sillä on toki tietoisuus. It also has a soul, Ja sielu. but not developed. It has a mind, but not developed. Ja sillä on mieli myöskin, mutta ne eivät ole kehittyneet. This is one of the things that makes the difference between Buddhism and Christianity. Tämä on yksi ero buddhalaisuuden ja kristinuskon välillä. Buddhism says that even animals have souls, everything is a soul. Buddhalaisuudessa sanotaan, että jopa eläimillä on sielu, kaikilla on. That's why you should be kind to the animals and not eat meat and blah blah blah. Ja siksi pitäisi olla ystävällinen eläimille, ei syödä lihaa ja niin edelleen. I don't know, does Christianity say the same, that the animals have souls? En tiedä, sanooko kristinusko sanoa, että eläimillä olisi sielu. I'm not so good on Christianity. En ole niin hyvä kristinuskossa. Mirva, vielä näin, että kun on eri tasoisia eläimiä, että nämä niin sanotut hevoset ja koirat, ne on niin yksin, niin sitten on näitä ryhmäsieluja, jotka on niin jotkut muurahaiset ja linnut, ne on niin ryhmäsieluja, eikö niin? So it's so that there are these higher animals like horses and dogs that are more in a way individual, but then there are these group animals like ants and insects that are more under a group soul. Yeah. Well, we talked about the group souls, you know. Everything is in soul. Even an atom has 7 principles. Eli kaikessa on sieluja, jopa atomilla on 7 prinsippiä. So an atom you have the atma, buddhi, manas, etc. all the way down to the physical part of atom. Eli atomissa on kaikki nämä eri atmasta fyysiseen asti. And so it's in the animals. Ja samalla tavalla eläimissä. But many principles, for example, that we have developed, well, for example, the mind principle is totally asleep in an animal. Mutta mieliprinsiippi on täysin uinuva eläimessä. And of course, we have 7 different kinds of humanity. Ja meillä on 7 erilaista ihmisryhmää, erilaista ihmiskuntaa. Depending on the evolutionary development, I mean, of their minds. Riippuen heidän mielensä kehitystilasta. Some less developed, some more developed. Jotkut ovat vähemmän, toiset enemmän kehittyneet. And so it's the same in the element in the animal kingdom and in the plant kingdom. Ja sama pätee eläinkuntaan ja kasvikuntaan. The same principles. Samat periaatteet. Yeah. So we have the insect, the lesser evolved, some only live a short time. We have the dog, much more evolved, closer to humans, blah blah blah. You can teach a dog. I don't know what you can teach an ant, and so you know. But they are beings. The ants do fantastic structures. The birds make fantastic structures. Where did they get this intelligence? They can fly without GPS all the way from Africa to, well, they just landed here in Finland. I saw yesterday, we saw them, and the Canada geese, you know, without GPS. Eli I can't even find my way without GPS around Helsinki. Eläimillä on siis, tai ne ovat eri kehitysasteisia, eli
hyönteiset, niin kuin muurahaiset, elävät lyhyemmän aikaa. Sitten on koirat, jotka ovat ihmistä lähellä, niille voi opettaa temppuja. En tiedä, voiko muurahaisille mitään temppuja opettaa. Mutta eläimillä on mahtavia taitoja. Esimerkiksi linnut pystyvät ilman GPS:ää lentämään ja suunnistamaan hyvin tarkasti, ja minä en pysty edes sen GPS:n kanssa suunnistamaan. So, meaning that they're also under the guidance of Diane Shawn. Eli ne ovat myös Jan Sohanin ohjauksen alaisuudessa. Yeah, it's different Diane Shawns for different for the insects, for the dogs, etc. Eli eri lajeille on eri Jan Sohanit, ja vielä näistä eläimistä, että muurahaisethan kuitenkin pystyvät rakentamaan valtavan monimutkaisia rakennelmia, samoin muut eläimet. I think it even. So that's why we should respect all life. Siksi meidän pitäisi kunnioittaa kaikkea elämää. And yeah. So the difference is mainly in they're not self-conscious. They haven't developed mind, but they possess mind. Ero on lähinnä siinä, että ne eivät ole itsetietoisia, ne eivät ole kehittäneet mieltä, vaikka niillä se mieli jo on. Eihän se niin kategorista voi olla. On olemassa eläinyksilöitä, joissa on ihan selvästi minuus herännyt ja se itsetietoisuus. Ja jos kerran se on se monadi, joka on tärkeä eikä fyysinen hahmo, niin olen aivan vakuuttunut siitä, että eräät eläinyksilöt voivat saada tämän ihmiskunnan kiinni kehityksessään ja hypätä tähän. She says that it cannot be so categorical that there are certainly some animals that are so evolved already that they have gained some sort of individuality in themselves and they will be able to reach humanity. So that In this moment, oh. yeah. Well, not as far as I understand it. No, Salaisen Opin mukaan en käsittääkseni, että sillä ei näin puhuta. Tähän samaan liittyen, minun mielestä se johtuu siitä, mitä Salainen Oppi sanoi, että nyt kehityksen vauhti nopeutuu niin paljon, että jos nyt eläinkunnasta yksilöityisi ihmiskunta, he ei millään kerkeisi enää mukaan, koska myöskin ihmiskunnassa on henkilöitä, jotka eivät välttämättä kerkeä tämän nopeutuman kehitysvauhdin mukaan. Siksi heistä tulee mahdollisesti jälkeen. One reason could be that now the speed of evolution is getting quicker and quicker, and so the animals, if they came, they couldn't by any means reach the humans, because even in humanity there are individuals that cannot follow the speed. Yeah, exactly. Exactly right. Yeah. Jos eläinkunnan monadilta on suljettu se pääsy näin, niin koska ihmiskunnan monadilta suljetaan, vai onko se loppunut jo, tuleeko tänne jatkuvasti uusia monadeja? If the access for animals is closed to become humans, how about humans? Is it like endless possibilities to human monads to be incarnated on the earth, or is there some sort of limit? You mean more monads coming in now? No, it's finished. Yeah, when was Human monads. Yeah, no. There's a certain amount and that's it. Yeah, so when was it closed? Yeah. When did they close? Oh, yesterday I think. 4 o'clock. No, Jossakin meidän Teosofisessa kirjallisuudessa sanotaan, että tässä kehityskierroksessa on 60 miljardia monadia kehittymässä. Siis ihmismonadia vai ylipäätänsä? Tässä ihmiskunnassa, joka nyt kehittyy. Tässä kehityskierroksessa 60 miljardia. Somewhere in Theosophical literature it is said that there are 60 billion human monads that are evolving in this moment. I didn't count them. I don't know how many. But there's a limit. There's a limit, she says. Yeah. En ole laskenut niitä, mutta tässä on kuitenkin raja. But
here comes another part. Tässä tulee sitten toinen osa. You see, we consist of different principles. Me koostumme eri prinsiipeistä. All these principles have their own lives Kaikilla näillä prinsiipeillä on oma elämänsä within their own spheres of activity. omalla toimintakentällään. Now, we go here. You see, our chain is but one of the 7 chains. Meidän ketjumme on yksi 7 ketjusta. And these 7 chains are but a part of an even greater. Ja nämä 7 ketjua ovat osa paljon suuremmasta. So, our principles have to develop. Even our higher principles have to develop. Meidän prinsiippimme, joka korkeampien prinsiippiemme täytyy kehittyä. Our mana principle has to develop. Manas-prinsiipin täytyy kehittyä. Our buddhi principle has to develop. Buddhi-prinsiipin täytyy kehittyä. And even our atma principle has to develop. Ja jopa atma-prinsiipin täytyy kehittyä. But it doesn't develop this on this chain. Mutta se ei kehity tällä ketjulla tai tässä ketjussa. Imagine a train. And in this train, sitting people. 7 people. Like this. They have the 7 principles. And as the train of evolution goes, it drops off one of the 7 persons or principles on a different station. Se pudottaa tai jättää kyydistä aina yhdelle asemalle yhden näistä prinsiipeistä. In the next chain. Seuraavassa ketjussa. And then it goes to the next station, the next chain. And, toiselle asemalle, eli toiseen ketjuun. And it drops off beings there, a person there. Ja jättää taas sinne henkilön. And it says to this person, well, please develop yourself on this chain. Ja sanoo sille henkilölle, että ole hyvä, kehitä itseäsi tässä ketjussa. And so all around this change, this period of evolution, they have 7 change and 7 scheme of evolution makes a solar system. So all around the solar system. Ja näin halki koko aurinkokunnan. Some of the principles that make up man develop themselves in these outer rounds. Jotkut ihmisen muodostavista prinsiipeistä kehittävät itseään näissä ulkona olevissa kierroksissa. Because we call the globe to globe, we call that the inner rounds. Tämä on sisäinen kierros. But the higher principles will develop themselves on the outer rounds. Mutta sitten korkeammat prinsiipit kehittävät itseään näissä ulkoisissa. And have their being the same way we have our being here, they have their being there. They cannot live in this sphere, they're too high developed. Eli samalla tavalla kuin me nyt elämme tässä tällä alueella tai kehityksen tilassa, niin ne elävät noilla korkeammissa tasoissa, koska eivät voi elää täällä. What happens to the lower principles? Mitä sitten alemmille prinsiipeille sillä välin tapahtuu? They sleep. Ne nukkuvat. Within the higher principles. Näiden korkeampien prinsiippien sisässä. And our higher principles at this moment are asleep. Eli nyt meidän korkeammat on this plane. Nukkuvat tällä tasolla. That's why we say when we die, there's freedom. Siksi sanomme, että kun me kuolemme, the higher part says, thank you very much. Tulee vapaus korkeammin. Now I can go to my realms and develop myself, and the human ego is asleep. Korkeampi osa sanoo, että kiitos. Within the reincarnated ego. Nyt minä voin siirtyä sinne korkeammille tasoille. And the reincarnated ego goes on the outer rounds. Ja jälleen syntyvä minä menen sitten omaa kehitystä eteenpäin. Till we make a circle. Kun sitten teemme ympyrän. For the solar system. Aurinkokunnan kautta. It's not so simple, but I don't want to go too, because we go through all the different planets, the sun and blah blah blah. Siellä käydään läpi kaikki nämä eri planeetat, aurinko. Then we come back closely to Earth. Ja sitten tullaan lähelle maata.
right? The earth chain. And we feel a karmic attraction, the lower part. Ja tunnemme tällaista karmallista vetovoimaa, eli se alempi osa meissä vetää. And this is called Trishna, the thirst for life, to develop itself more. Tätä kutsutaan Krishnaksi, eli elämän janoksi. Haluatko kehittää itseään enemmän? It remembers, oh, I've been here before, I want to continue to go, the lower part. Se alempi osa muistaa, että Human ego. eli minä muistan, että minä olen ollut täällä aiemminkin. And it continues. Ja se jatkaa kehitystään. So our development here is very short. Eli meidän kehitysaikamme täällä on hyvin lyhyt. Very short. But the development of our higher parts of ourselves continues always. Mutta se meidän korkeampien osioiden kehitys Not in these spheres. jatkuu aina, mutta ei tässä elämänpiirissä. Tämä ketju tuottaa 7 ihmiskuntaa. So this chain produces 7 humanities. The chain doesn't produce it, but there's 7 different. Yesterday we spoke of 7 different kind of humanities. Eli ketju ei tuota, mutta eilen puhuttiin siitä, että on 7 eri ihmiskuntaa. Tässä on 7 ketjua. Nyt olemme tuossa maaketjussa, niin sitä ennen on jo syntynyt 3 ihmiskuntaa G-pallolta aina. So he's suggesting that in these previous chains, the moon chain, etc., the previous 3 before the earth chain, there have been humanities. Yeah, absolutely. Absolutely. Remember what you said yesterday, there have been intellectual moon humans. Eli on ollut älykkäitä puuihmisiä. Just like you and me today. Aivan niin kuin te ja minä tänään. And they lived on the moon. Ja he asuivat kuussa. And they did all the 7 rounds. Ja he kävivät siellä läpi kaikki nämä 7 And they developed the mana principles ja kehittivät manas-prinsiippiä till its fullest in that manvantara. Täyteen kehitykseen siinä manvatarassa. But since there were intellectual people just like you and me, they also had what you call the animal principle within the animal monad. Mutta heillä oli myös sitten tämä eläimellinen prinsiippi, eläinmonadi itsessään. They had feelings, desires, etc. Heillä oli tunteet, halut ja niin edelleen. And when the moon chain finished, when moon chain went into Palaya, Kun puuketju meni Pralayaan, after they'd gone all the 7 rounds, kaikkien näiden 7 kierroksen the jälkeen, moon chain transferred all its principle to the earth chain, puuketju siirsi kaikki prinsiippinsä maaketjuun, including all the monads. mukaan lukien kaikki monadit. And they continued their evolution in our chain. Ja ne jatkavat kehitystään meidän ketjussamme. Now these higher beings that had developed themselves to the fullest on the moon chain, they became the guides and helpers of the earth chain. Nyt niistä korkeammista olennoista, jotka kehittyivät täydellisiksi puuketjussa, tuli maaketjun oppaita ja johtajia. They are our gods. Ne ovat meidän Jumalamme. They are ahead of us. Ne ovat meitä edellä. And the lower principles, they are we. Ja heidän alemmat prinsiippinsä, ne Became the ovat, intelligent men, because they went up. They went up one stage of the ladder. koska ne menivät ylös tikkaita yli. Meaning, when we go finish with the earth chain, we go to the next chain. We, as human beings today, will be the gods and leaders for the next humanity on the next chain. Eli kun me sitten siirrymme tästä maaketjusta seuraavaan ketjuun, niin silloin me olemme näitä We have moved up one step of the ladder. Jumalia siinä seuraavassa ketjussa, eli me olemme siirtyneet sitten yhden askeleen ylöspäin. And the animals move up one step of the ladder. Ja eläimet siirtyvät myös yhden askeleen ylöspäin. Mutta me emme ole sen ketjun ihmiskunta. But we are not the humanity in the next chain, or of the next chain. We will be Dainshons. Eli The lower part of the Dainshon. me olemme siis, Still humanity, but we will be gods.
Eli olemme kyllä ihmisiä. Well, we go to the different kingdom, the Jongin. Menemme siis Jongin valtakuntaan sen alimmalle tasolle. And our development will continue. Ja meidän kehityksemme siellä jatkuu. And continue to the point that we will be, she says, man. Essentially, man has everything that the cosmos has, the universe has. Eli hän sanoo, että ihmisessä on kaikki, mitä maailmankaikkeudessa on. So man will be the sun. Eli ihmisestä tulee aurinko. Well, man as such, but the monarch. Ei ihminen sellaisena vaan monarki. Endless development, no stop. Eli loputon kehitys ilman pysähdystä. A little bit backward with the topic. What about that? Some of the animals and some of the plants, they have been said that, for example, bees come from Venus, planet Venus. What does it mean? Eli kun sanotaan, että jotkut kasveista tai eläimistä, esimerkiksi mehiläiset tulisivat Venukselta, että mitä se tarkoittaa, en tiedä. Bees. Vehnä. Wheat. Oh. Okay. Ei ole semmoista alkuvehnää. Salaisopissa sanotaan, että maapallolla ei ole semmoista alkuvehnää olemassakaan, että se tulee niin valmiina. Okay. Well, I don't want to know. Tiedät enemmän kuin minä, mä en tiedä tästä. Onko olemassa sellaisia maailmoja tai tasoja, joita me emme näe esimerkiksi meidän ympärillä? Are there such worlds or spheres, for example, around us that we don't see? Very good question. Hyvä kysymys. Very good question. Yes. Kyllä, Most definitely. varmasti. Now, when we talk about the 7 different stages of consciousness, when we talk about what we say, the Atma, the Buddhas, and the Mama, or the different planes, Kun puhutaan 7 eri tietoisuuden tilasta, eri prinsiipeistä, eri tasoista, the physical, the astral, fyysistä, astraalista the mental, ja mentaalista, and so the Buddha. Where are these planes? missä ne kaikki tasot ovat? Well, they're in space. No, ne ovat avaruudessa tai tilassa. And within this space, Tai space, you mean space. space around us. Eli tilassa. Now there's a whole thing about space. Niin tähän liittyy melko iso asia. Everything is actually space. Kaikki on oikeastaan tilaa. Even the atom is 90.999% space. Jopa atomi on 99,99 Emptiness, we say empty, but it's not empty. Sanomme sitä tyhjyydeksi, mutta se ei ole tyhjä. So you have space within space. Eli teillä on tilaa tilan sisällä Within space. ja taas tilan sisällä. And you and me and the whole thing is space. Ja te ja minä ja koko tämä But more concrete. me olemme myös Back tilaa, together. But in actuality it's space. mutta me olemme vain kiinteämpiä, niin kuin tiiviimmin pakattuja, mutta sekin on kuitenkin tilaa. Everything is space. Kaikki on So tilaa. all the worlds that surround us all the time. Eli kaikki maailmat siis ympäröivät meitä koko ajan, Because we are in space. koska me olemme tilassa. We cannot live outside space. Me emme voi elää tilan ulkopuolella. Although Vaikkakin the doctrine tells us that something that happened before the Big Bang, on, vaikka meille kerrotaan, että before creation of jotain space. tapahtui ennen tätä suurta räjähdystä, ennen tilaa. There was neither space nor time.
Eli aikaa ja tilaa ei ollut olemassa. But that's another lecture. Mutta se on toinen luento. But it is surrounding us all the time. Mutta se ympäröi meitä koko ajan. And depending on our senses, we can cognize it or not. Ja riippuu meidän aisteistamme, havaitsemmeko sen vai emme. So some people have developed clairvoyance, they can see. Jotkut ihmiset ovat kehittäneet selvänäköä ja he voivat nähdä. Or some at least think they can see. Tai jotkut vaan kuvittelevat voivansa nähdä. You can get affected by the space around you. Teitä ympäröivä tila voi vaikuttaa teihin. Because that space is full of beings Koska se tila on täynnä olentoja, which have their own laws, joilla on omat lakinsa, their own lakes, omat, their own mountains, omat järvensä ja vuorensa, their own animals, omat eläimet and everything like it, but we cannot see. ja kaikki muu, mutta me emme voi nähdä niitä. The dead people, Kuolleita ihmisiä. they just took off their coat Ne as a varmistuvat body. takkiinsa eli ruumiinsa. They're around us Ne ovat ympärillämme all the time. koko ajan. Yes. Onko niin, että koska tämmöinen kierros kulkee, niin onko kun avaruudessa on valtava määrä planeettoja, aurinkoja, vastaavanlaisia, todennäköisesti sitten täytyy olla olemassa muuallakin samanlaisia niin kuin ihmiskunnan kehityssysteemeitä. Since space is limitless, there must be similar solar systems as ours somewhere out there. Yeah. Millions. Millions. Billions. Millions. You cannot, it's endless. Se on loputon. You cannot conceive of it. Sitä ei voi käsittää. Look, let's make an experiment. Tehdään koe Right? Together. yhdessä. Right? If you close your eyes Jos suljette silmänne and you make a circle around you, ja teette ympärillenne kehän and within that circle is a certain amount of space and you are there. ja tässä kehässä on tietty tila, te olette siellä sisällä. Now you expand this circle. Nyt te laajennatte sitä. Make it bigger. Teette sen suuremmaksi. And you expand it one more time and make it bigger. Ja vielä laajennatte, teette sen suuremmaksi. Now you expand it as far as you can imagine. Ja nyt laajennatte sen niin pitkälle kuin voitte kuvitella. And make it bigger. Teette suuremmaksi. And keep on expanding it in 360 degrees around you. Ja jatkatte sitä laajentamista 360 astetta ympärillänne. When you cannot go any further, keep on expanding it. Ja kun ette voi mennä enää eteenpäin, niin jatkakaa silti sen laajentamista. And what do you see? Mitä näette? What did you see? Mitä näitte? Loppu ei ole. There's no end. Nothingness. Eli Everything. ei mitään ja kaikki. Nothing. Everything and nothing is the same. Kaikkia ei mitään, se on sama asia. Now we make another experience. You're sitting in, you have an apple in your hand. It's special. Toinen koe, te kuvittelette, että teillä on omena And kädessä. cut the apple. Te halkaisette sen. You see the seed. Näette sen siemenen. You cut the seed. Ja in half. leikkaatte siemenen puoleksi. Keep on cutting that in half. Ja jatkatte sen leikkaamista puoleksi. Keep on cutting the half and half again. Ja puolikkaat taas ja leikkaatte. Keep on making it smaller and smaller and smaller. Ja edelleen teette sen pienemmäksi ja What do pienemmäksi. you see? Mitä näette? Nothingness. Ei mitään. Or everything. Tai kaiken. Sunyata. Fullness. Space is both, she says. It's fullness and emptiness. Emptiness to our minds. Eli sunyata, eli se on täyteyttä ja tyhjyyttä. Se on tyhjyyttä meidän mielellemme. You see, we are limited Koska me olemme rajoittuneet in our thoughts. ajatuksissamme. And we are limited within our senses. Because we can only cognize the world around us or matter within our senses. Olemme rajoittuneita myös aisteissamme, koska me voimme havaita ympäröivän maailman ainoastaan aistiemme kautta. But you can develop the senses. Mutta aistia voi kehittää.
So, yeah, there's worlds around us, there's worlds and worlds and worlds with their own laws, their own beings, their own mountains, their own lakes, everything. Oh, we have no idea. Eli meidän ympärillämme on valtavat määrät maailmoita, joissa on omat olentonsa, omat järvensä, vuorensa ja kaikki mahdollinen, josta meillä ei ole mitään käsitystä. You know, I don't believe in things that I don't see. No, joku voi sanoa, että en usko mihinkään, mitä en näe. That's fair enough. No, se on ihan ok. But you cannot say that there is nothing out there, because you can only say, I don't know. Mutta ette voi sanoa, että siellä ei ole mitään. Voitte vain sanoa, että en tiedä. I don't know what's wrong. En tiedä, mitä ympärillä on. But if I want to find out, Mutta jos haluat sitten ottaa how do I do it? miten se teet? You said yesterday. Eilen puhuttiin siitä. Go inside. Go within. Eli mene sisään. Sisäänpäin. We should go within. Pitäisi mennä All the itsemme worlds sisään. are there. Eli sisällä me löydämme kaikki Leave maailman. the senses, leave the mind. Eli jättäkää aistit ja mieli. Lunchtime. Last question. Otetaan viimeinen kysymys, jos Tällaista haluaisin kysyä, että kun tätä maapalloa on sanottu myöskin keräilyplaneetaksi, eli tänne olisi tullut egoja muista tähdistä kuin tästä meidän auringosta. Ja jos tutkii tämmöisiä heimoja kaikkialla Euroopassa, siis Aasiassa, Afrikassa, Australiassa, niin erittäin monet niistä kertovat, että he ovat tulleet joltain tähdeltä, esimerkiksi sanotaan vaikka Orionilta tai Siriuksesta. Afrikassa on esimerkiksi heimo, jonka nimeä mä en muista, mutta se on hyvin tunnettu, jotka kertoo tulleensa Siriuksesta, ja he tunsivat Sirius B, eli tämän Siriuksen kaksoistähdin ennen kuin meidän tiedemiehet tunsivat sen. Mutta mitä tästä, mitä mieltä hän on tästä? en osaa sanoa näistä. I don't know everything. En tiedä kaikkea. So I can't answer. Can we go eat? Go eat? We have to go eat. Yeah. Thank you. Joo, pidetään Talk a little bit about the cell. Nyt puhutaan vähän solusta. Of course, like everything else, actually, I can't go deep into details. Samoin kuin muissakin asioissa, niin en voi kovin syvällisesti yksityiskohtiin mennä tässä. That has to be downstream and stuff. Se teidän täytyy itse tehdä. But we will give an indication of how it is approximately, and then if you get enthusiastic, you continue your study itself. Me annamme viitteitä nyt, mitä tämä asia suunnilleen on, ja jos te innostutte siitä, niin sitten voitte opiskella itse lisää. Now, in previous lectures, we talked about life atoms. Aiemmissa vainoissa Kreivilässä puhuttiin elämänatomista. Remember? Muistatteko? And one of the first lectures I came also talking about life atoms. Ja samoin yksi aikaisemmista tai ensimmäisestä luennosta täällä käsitteli niitä. But anyhow, have you heard the word life atoms? Oletteko kuulleet tämän sanan elämänatomit? Yes. Good. And what do you think is a life atom? Mitä te luulette, mikä se elämänatomi on? Olisiko tämä eetteritason praanapallo? Eli se, että prana ball in etheric level, or etheric sphere. Yeah, and any other ideas? Muita ajatuksia? Kiva. Yes, Eva. What's Eva? Mikä se hyvä on? Elämänatomi. What does the word Yeva mean? Mitä jiva tarkoittaa sanana?
Elämä. Life. Yes, exactly. Thank you. Yeah. Minun appiukon nimi on Liiva. Yeah, exactly. So, Jiva is also a monad. Jiva on myös monadi. You could say like a baby soul. Voisi sanoa niin kuin vauvasielu. Trying to learn as much as possible. Joka yrittää oppia niin paljon kuin mahdollista. Goes through the different kingdoms. Ja käy läpi eri valtakuntia. Now, life atoms or jivas or jivanu, an anu is the smallest amount of matter that we can have. Eli jivat tai jiva-anut tarkoittaa kaikkein pienintä aineen määrää, mitä meillä voi olla. So jivanu sometimes is the smallest amount of life matter that there exists. Eli jiva-anu tarkoittaa living entity. Kaikkein pienintä elämän yksikkö. Voi olla. You can also say that the life atom is the soul of the atom, of the physical atom, chemical atom. Voidaan myös sanoa, että elämän atomi on atomin sielu, kemiallisen aineen sielu. Because an atom has also 7 principles. Koska atomilla on myös 7 prinsiippiä. Each atom is a hierarchy. Jokainen atomi on hierarkia. Now, there's life atoms on all the different planes. Elämän atomeja on kaikilla eri tasoilla. So on the atmic plane, on the buddhic plane, on the monadic plane. Atmisella, buddhisella, monadisella tasolla. So what is actually happening, if you can get the idea, it's not exactly like that, but just to give an idea. Jotta saisitte jonkunlaisen käsityksen asiasta. We have in a secret routine something, you have gods. Salaisessa opissa on jumalat. They use monads. Ne käyttävät monadeja. And these monads use atoms. Ja monadit käyttävät atomeja. God's monads atoms. Have you ever seen this in the Doctrine? Oletko nähneet tämän salaisessa opissa? In order for the gods, they are the monadic essence. The gods are the monadic essence. Eli jumalat ovat tällainen monadinen ydinolemus. They send forth a ray. Ja ne lähettävät säteen of themselves, itsestään, which is the monads. Joka on monadit. And these monads are the souls of the atoms. Ja nämä monadit ovat atomien sielu. And this is how all the different planes are built. Ja tällä tavalla kaikki eri tasot muodostuvat. With life atoms. Elämän atomeista. Of different vibrations on each plane. Joilla on erilainen värähtely jokaisella eri tasolla. And this is how man is built. Ja tällä tavalla myös ihminen muodostuu. So the monad, if it goes onto a plane, first the God sends out the monads, and it comes onto the plane, let's say, it's not like this, but to give you an idea, surrounds itself with different life atoms. Eli kun monadi nyt menee jollekin tasolle, asia ei ole nyt aivan näin, mutta jotta saisitte käsityksen, se ympäröi itseänsä elämän atomeilla. And that's the field or the sphere through which that monad, that consciousness works. Ja se on se elämän piiri, jonka kautta tuo tietoisuus toimii. It's like your aura. Se on kuin teidän auranne. Of course, the aura of the universe is bigger than the aura of our, but still, the principle is the same. Tietysti maailmankaikkeuden aura on paljon suurempi kuin meidän, mutta periaate on sama. So our body consists of different life atoms. Meidän ruumiimme siis koostuu eri elämän atomeista. But since they are controlled by these atoms are controlled by the inner forces, by the monads. Atomeita hallitsevat sisäiset voimat eli monadit. So they do, and these monads are controlled by the gods. Ja monadia taas hallitsevat jumalat. So they do what the gods want them to do, and what the monads want them to do. Eli ne tekevät mitä jumalat ja monadit haluavat niiden tekevän. So there's a plan. On siis olemassa suunnitelma. Okay? So the gods are the architects. Jumalat ovat siis arkkitehtejä. Alright, the gods, the highest Dain Shoan, they are the architects. Eli jumalat, korkeimmat Jan Shoanit, ne ovat arkkitehtejä.
Right. They give the plan. Ja ne tekevät suunnitelman. And the monads receive, of course there's monads on different levels. They receive the plan of the architect. Ja monadit saavat sitten tämän arkkitehtien suunnitelman. House. Tässä on talo. But the architect doesn't lay all the stones of that house. If he has to be a house, he needs the builders. Arkkitehti ei kuitenkaan muuraa kaikkia noita tuon talon kiviä. And the builders are the ones that can receive the plans of the gods, of the architects. Se tarvitsee siihen siis niitä monadeja ja näiden täytyy saada arkkitehteiltä suunnitelma. But then of course we need building material. Sitten tietysti tarvitaan rakennusmateriaalia. And that are they? Ja se on mitä? Atoms. Atomit. So you see there's a connection there also between the gods, monads, atoms. Mutta siellä on siis myös tällainen yhteys. Now, as above, so below. Niin kuin on yllä, niin on myös alhaalla. Tai ylhäällä ja alhaalla. In the physical body, fyysisessä ruumiissa, which is made up of cells, joka muodostuu soluista, the life atoms make up the cells. Elämän atomit muodostavat nuo solut. These life atoms, they work through the molecules, Nämä elämän atomit toimivat molekyylien kautta, of which the cell is composed. joista tuo solu muodostuu. So the cell itself, it's like a vehicle Solu itsessään on siis niin kuin käyttöväline of molecules and atoms. molekyyleille ja atomeille. It's built up of that. Se muodostuu niistä. But the life atoms, which is the soul of the atom, Mutta elämän atomit sitten, jotka ovat atomin sielu, is like Here we go. You see that point? näette tuon pisteen tuolla. Right? But it's me, the God, Se olen minä, Jumala, that holds the instrument, joka pitää tätä the monarch, eli monadia, and directs it, and there is the light. ja ohjaa sen, ja nyt te näette tuon valon. Well, it's in the same way. It's the gods that control and direct the building of the cells. Samalla tavalla Jumalat ohjaavat ja hallitsevat näiden solujen muodostamista, rakentamista. It's the inner spiritual forces Eli kyse on sisäisistä henkisistä voimista, that control and direct the building of our bodies. jotka hallitsevat ja ohjaavat meidän ruumiin muodostamista. They shape the body and they hold it together. Ne muodostavat ruumiin ja pitävät sen kasassa. H.P.Blavatsky says, and I'm very sorry I didn't give you this, but maybe you can translate it from the secret doctrine. Salaisessa opissa Blavatsky sanoo, Every germ cell is a compact of inner forces. jokainen itusolu on koostuma sisäisistä voimista, Ranging from the divine ulottuen jumalallisesta to the physical. fyysiseen. And it's a ray point directed on our plane. Ja se on tällainen sädepiste, joka on kohdistettu meidän tasollemme. In other words, it's the embodiment of a ray point Toisin sanoen se on sädepisteen ruumiillistuma, originated in the invisible world joka sai alkunsa näkymättömästä maailmasta. and gathers round itself in the physical world atoms
ja joka kerää ympärilleen fyysisessä maailmassa and atomeita molecules ja molekyylejä in order to build a reproductive cell. Muodostaakseen lisääntyvän solun. How's that? Mitäs tästä sanotte? No? I didn't make it clear enough. Eikö ollut tarpeeksi selvä? If you have a question here, because before we go on. Onko tästä jotain kysyttävää? All very clear. Clear? So it seems. So a cell is in fact a focus of cosmic forces. Solu on itse asiassa kosmisten voimien keskittymä. A vast collection of life atoms. Suuri kasauma elämänatomeja. The cell is the vehicle through which these life atoms can work on the physical plane. Ja solu on se käyttöväline, jonka kautta nämä elämän atomit voivat toimia fyysisellä tasolla. Well, why the cells? No, miksi solut? Because the cell is the nearest to ethereality that the life atoms can express itself. Koska solut ovat lähimpänä eteerisyyttä, jonka kautta elämän atomit voivat ilmaista itseään. Through which they can work on the physical plane. Joiden kautta ne voivat toimia fyysisellä tasolla. So, a cell, for example, of a skin. Jos otetaan esimerkiksi ihosolu. Is a vast collection of life atoms. Se on laaja kokoelma elämän atomeja. An evolving being. Se on kehittyvä olento. Now, since it's a vast collection of life atoms, a cell will eventually grow into an animal or a plant or a human being. Ja koska se on laaja kokoelma elämän atomeita, niin siksi solu lopulta kehittyy kasviksi tai eläimeksi tai ihmiseksi. Remember, we said in the previous lecture. Muistatte, mitä puhuttiin edellisessä luennossa? How this happened. Miten tämä tapahtuu? So each cell possesses a limited capacity, a limitless capacity for change and growth. Eli jokaisella solulla on rajaton kyky muutokseen ja kasvuun. But the urge to grow and change and build comes from the invisible entity. Mutta se pyrkimys muuttua ja kasvaa ja kehittyä tulee näkymättömältä olennolta. From which it proceeds. Josta tämä sai alkunsa. Because unless there is such a force, such an entity behind the building of the cell would not have the intelligence to build. Ellei tällaista olentoa olisi solun kehittymisen takana, solu ei voisi kehittyä. It sort of gets the orders from above. Se saa tavallaan käskyt yläpuoleltaan. It is held together and controlled by the invisible entity within. Eli tämä sisäinen näkymätön olento pitää sitä kasassa, muodostaa sen. This invisible entity, this invisible power, tämä näkymätön olento tai voima, is our divinity within. On meidän sisäinen jumaluutemme. And our divinity within is our monad. Ja jumaluus sisällämme on monadi. So in the same way, just like I did now, I'm the monad. I control this. Samalla tavalla niin kuin nyt, eli minä olen monadi ja minä hallitsen tuota pistettä tuolla. Indirectly, then directly onto the physical. There's the sun. Controlled by me. From the left, right, up, down, either side. The monad side. Eli se on se solu, jota minä ohjaan, mihin se menee oikealle tai vasemmalle. Solu toimii samalla tavalla. And this is what H.P.Blavatsky says.
already. This is what science hasn't found out yet. Eli tästä Blavatsky puhuu ja tätä tiede ei vielä ole oivaltanut. Ja äsken oli siis kyse siitä, että Ingo oli se monadi, joka ohjasi sitä solua. Why do some cells build only skins, while other cells build the brains, etc., etc.? How does the cell know what to build and what not to build? Eli miksi jotkut solut muodostavat ihon ja jotkut jotain muuta? Miten ne solut tietävät, mitä niiden pitää muodostaa? Where does this intelligence come from? Mistä tämä älykkyys tulee? Did she explain? Blavatsky selittää tämän. It's from the inner forces within. Se tulee näistä sisällä olevista voimista. Now, man being a microcosmos, a child of the universe, Ihmisen ollessa mikrokosmos, eli maailmankaikkeuden lapsi. and we know, we said before, that everything that's within man, within the universe, is also within man. Eilen todettiin, että kaikki mikä on maailmankaikkeudessa on myös ihmisessä. Every power, every capacity, Kaikki voimat, kaikki kyvyt, every potency kaikki mahdollisuudet. that's within the universe is within man. Kaikki mikä on maailmankaikkeudessa on myös ihmisessä. Of course, some of these capacities are latent within man because we haven't developed them yet. Tietysti jotkut näistä kyvyistä ovat ihmisessä piileviä, koska me emme ole vielä kehittäneet niitä. But we will develop them through evolution. Mutta evoluution kautta kuluessa me ne kehitämme. But compared to the universe, man is but a tiny cell. Mutta maailmankaikkeuteen verrattuna ihminen on vain pieni solu. However, compared to the cell Mutta solun verrattuna, that make up our bodies, jotka muodostavat meidän elimme, man is a macrocosmos. ihminen on The niille universe. makrokosmos, maailmankaikkeus. And these cells have within themselves every power, every latency, every potency, every capacity that man has. Ja näiden solujen sisässä on piilevänä kaikki ne kyvyt, mahdollisuudet, voimat, mitä ihmisellä on. But still latent in the sleep. Mutta ne ovat vielä uinuvina. And will develop that through evolution. Ja ne kehittyvät evoluution kuluessa. How does that sound to you? Miltä tämä kuulostaa? Niin voiko tämän oman solurakenteen myös muuttaa toisenlaiseksi, koska jos mä haluan, mä nyt tästä puheesta käsitin, että mä pystyn, siis mä hallitsen tämän rakenteen, niin voi muuttaa sen rakenteen, solurakenteen. Can one change one's own cell structure? We come to that later. Tähän tullaan myöhemmin. I just want to know that if I with my feeble intellect, like try to make this clear. Minä haluan vain varmistaa, että heikolla älyllä Well, I olen just saanut said- tämän selväksi. Are there any questions on what I said? Tähän liittyen mitään kysyttävää, mitä juuri äsken sanoin. We understood this. Tämä on ymmärretty. Onko Rauno sulla tähän kysymys? Tällainen yhteenruumiin tuholainen kuin syöpäsolu. Missä on syöpäsolun itu? Onko tämä ihminen senkin Jumala ja muodostaa sen syöpäsolun, joka tuhoaa fyysistä ruumia? No, just what I said. Just what I said. Eli nyt puhutaan, se menee sitten taas tästä aiheesta sivuun. Kysy myöhemmin uudestaan. This is all Is this all clear? Mulla on kysymys, että miten hän voisi niin kuin selittää, mitkä energiat ovat siellä niissä järjessä voimissa ja muissa, mitkä ovat vielä piileviä? Olisi täällä puhetta, että kaikki nämä voimat ovat solussa piileviä ja eivät ole heränneet vielä, mutta no mitä on sen? Mitä? Only what I said. Miten se? Se energeettinen kenttä. Nyt tulee sana mieleen, anteeksi vaan. You said that in each cell there is Välähtely, joo, kiitos.
within the cell. So, eli mikä se kysymys varsinaisesti? Minkälainen värähtely on heillä silloin, kun he ovat piilovassa? Uisemassa What kind of a vibration do these? Siis mikä värähtely soluilla on, niinkö, vaan niillä piilevillä voimilla? Piilevillä voimilla. What kind of vibration do these inherent hidden forces have that are within the self? Okay. Look, you have different planes of consciousness. Meillä on siis erilaisia tai eri tietoisuuden tasoja. And as these planes of consciousness, which consist of monads, ja kun nämä tietoisuuden tasot, jotka muodostuvat tai koostuvat monadeista, which in their turn, because the monads, in order to build the consciousness, use life atoms to build the planes. Ja monadit taas käyttävät näitä elämän atomeja muodostaakseen nämä tasot. Every monad surrounds itself with life atoms for that plane. Jokainen monadi ympäröi itsensä elämän atomeilla, jotka soveltuvat tuolle tasolle. These life atoms on a higher plane have a very high vibration. Ja näillä elämän atomeilla on erittäin hienovarainen värähtely korkeammilla tasoilla. On the next plane, lower, these vibrations become more compact, slow. Seuraavalla alaspäisellä tasolla tästä värähtelystä tulee hitaampaa. On the next one, even slower. Ja seuraavalla alaspäin vielä hitaampaa. On the physical plane, that vibrates, that we become matter. Ja fyysisellä tasolla tullaan aineeseen. But we said in the previous lecture today that matter in itself is 90.999% space. Aikaisemmin todettiin, että aine itsessään on 99,99 ja niin edelleen tilaa. Science has also found out now that matter, the matrix of matter, because we said that yesterday, the matrix of matter is consciousness. Tiede itse on oivaltanut, että aineen olemus on tietoisuutta. Through Max Planck. Max Planck. Yeah, the father of no, mine's just quantum physics. Kvanttifysiikan isä. So, these atoms that make up the different planes vibrate at the different rates all the time. Nämä atomit, jotka muodostavat eri tasot, värähtelevät siis eri taajuuksilla. Since they're divine ray, since they're ray of the divine, they have all that divinity within themselves, but not developed. Koska ne ovat säde jumalallisesta, niissä on se jumalallisuus olemassa, mutta ne eivät ole vielä kehittyneitä. He said yesterday, as we develop as human beings, our bodies will change. Eilen totesimme, että kun me kehitymme ihmisinä, niin meidän ruumiimme muuttuvat. And H.P.Blavatsky says, as we reach the seventh round in this Manvatara, our bodies will become like light. Siis ruumiimme kehittyy. Blavatsky sanoo, että kun pääsemme 7. kierrokseen, niin meidän ruumiimme ovat valoa. So, we are in essence divine. Eli ydinolemukselta me olemme jumalallisia. Each atom is divine. Jokainen atomi on jumalallinen. Because each atom is a ray of divinity. Koska jokainen atomi on säde jumalallisesta. Tai jumaluuden säde. A baby monad. Vauva monadi. Now, man being a microcosmos, a child of the universe, we said, because it's made up of these atoms, is in essence divine. Eli ihmisen ollessa mikrokosmos, maailmankaikkeuden lapsi, se on olemukseltaan jumalallinen.
Now, every one of these cells within our body, kaikki näistä soluista meidän ruumiissamme, and they say there's about 26 trillion of them, ja sanotaan, että niitä on 26 triljoonaa. I don't know, I didn't count, but En ole laskenut, en tiedä. they came from the divine part of man. They came from man himself. Ne tulivat ihmisen jumalallisesta osasta, ihmisestä itsestään. His own inner self. Hänen sisäisestä itsestään. It's a ray of the divine. Koska se on säde jumalallisesta. We are monads on this plane. We give birth to them. Me olemme monadeja tällä tasolla. Me synnytämme ne. Same as the monad gives birth to its plane, on its higher plane, we do the same as at above, so below. So we do the same on the physical plane. Eli samalla tavalla kuin monadit synnyttävät ylemmillä tasoilla, niin samalla tavalla me alemmilla tasoilla. So that we can work, we build our bodies with them. Eli me muodostamme ruumiimme niiden avulla, jotta voimme toimia. We are own creators. Me olemme itsemme luojia. We are gods to these cells. Olemme siis jumalia näille soluille. They are our children. Ne ovat meidän lapsiamme. He dominates the life atoms by his thoughts and feelings, and thereby he dominates also the cells. Eli hän hallitsee elämän atomeja ajatuksillaan ja tunteillaan, ja näin ollen hän hallitsee myös soluja. You see, man influences his own self. Eli ihminen vaikuttaa omiin soluihinsa. He's the oversoul. Hän on niiden ylisielu. We each one of the molecules, the cells, the atoms Kaikkien that make up our body. molekyylien, solujen ja atomien ylisielu, jotka muodostavat meidän ruumiimme. You see, as above, so below. Man is the oversoul. Niin ylhäällä kuin alhaalla. Ihminen on The siis God to these cells. In the same way we call the divine beings that gave birth to us, we call them gods. Eli ihminen on ylisielu näille olennoille samalla tavalla kuin me kutsumme näitä ylempiä meidän jumaliksemme. And of course these gods that we call gods, they're but entities in an even higher being. Ja tietysti nämä meidän jumaliksi kutsumamme olennot ovat sitten, tai niillä on vielä korkeampi. And so forth. Ja niin edelleen. A series of endless ascending and descending hierarchies. Loputtomassa nousevien ja laskevien hierarkioiden sarjassa. So you can see how composite man is. Eli voidaan nähdä tästä, miten koostunut ihminen on. Composed of different entities. Koostunut eri olennoista. Now the life atoms that are being controlled and held together by my thoughts and by my feelings, they will forever trail behind me. Eli ne elämän atomit, jotka ovat ajatusteni ja tunteitteni muodostamia tai niiden alaisuudessa, ne jatkuvasti seuraavat perässäni. I should be their God. Minä olen niiden Jumala. I'm responsible for them. Ja olen vastuussa niistä. Of course, they still have their own development. Niillä on tietysti oma kehityksensä edelleen. But I influence them. Mutta minä vaikutan niihin. They're never lost, she says. Ne eivät koskaan häviä, hän sanoo. Yeah. The rest of the lecture I can't even find. Loppua luettua en edes löydä. So, the secret Doctrine states that
these life atoms are never lost. Eli Salainen Oppi sanoo, että nämä elämän atomit eivät koskaan häviä. Not even when we die. Eivät edes meidän kuollessaan. They're transmitted. Ne siirtyvät. And transmitted partly from father to son. Ne siirtyvät osittain isältä pojalle. But also, since we are responsible for them, when we die, there comes a time, of course, we go into what we call into halaya, death, we go into sleep, we go into divashan, etc., etc. Kuollessamme tulee tietysti levon aika, me menemme devakaniin. So when the time for reincarnation comes, kun jälleen syntymän aika sitten tulee, we pick up the same life atoms again. Me poimimme mukaamme samat elämänatomit taas. Because they are children. Ne ovat meidän lapsia. They build our new bodies. Ja ne muodostavat meidän uuden ruumiin. Our mental body, Mentaaliruumiin, astral and physical bodies. astraali ja fyysisen ruumiin. From the material that we left behind in previous lives. Siitä aineksesta, jonka me jätimme taaksemme edellisessä elämässä. It's much more complicated, but just to get the idea. Tämä on paljon monimutkaisempi asia, mutta näin yksinkertaisesti, jotta saatte käsityksen siitä. No, many questions. Okay. Just alright. You got the idea so far? Saitte tästä käsityksen tähän mennessä? Great. Because then we can continue with questions. Sitten voidaan jatkaa kysymyksiä. Well, I don't know who's first. Mä olisin kysynyt, että jos me ajatuksilla ja tunteilla luodaan niitä muotoja, niin ne tarkoittaako se vaan sen elämän muodon siis sisällä vai luodaanko me uudenlaisia elämänmuotoja? Vai vaikuttaako se vaan siihen sisäiseen elämänvoiman soluun? Ehkä mä en ymmärtänyt. If we create new, siis uusia muotoja. If we create with our minds and feelings, if we create and develop the souls and the thoughts, does it mean also outside or only inside us in the cells? No, we, these life atoms vibrate at a certain rate. Nämä elämän atomit värähtelevät tietyllä tasolla. Our thoughts are energies. Meidän ajatuksemme ovat energioita. And these energies affect this vibration of these life atoms in the astral plane. Nämä energiat vaikuttavat elämän atomien värähtelyyn astraalitasolla. And any change that occurs on the astral plane will eventually occur in the physical. Ja kaikki muutokset, jotka tapahtuvat astraalitasolla, ilmenevät jossain vaiheessa fyysisellä tasolla. So if you dirty your life atoms, jos siis sotket elämän atomisi, by very base thoughts, hyvin karkeilla ajatuksilla, these life atoms will change their vibration. Nämä elämän atomit muuttavat värähtelyä. And eventually this change of vibration will have effect in the physical body. Ja lopulta tällä värähtelymuutoksella on vaikutuksensa fyysisessä ruumiissa. So you're responsible for every thought. Eli olet vastuussa jokaisesta ajatuksesta. Well, what happens when you die? Mutta mitä kuolemassa sitten tapahtuu? Is you're gone. Kun sinä olet mennyt. And these life atoms are free. Ja nämä elämän atomit ovat vapaita. Depending on their vibrations, riippuen niiden värähtelystä, they go into plants, ne menevät kasveihin, into animals, eläimiin, into other humans, toisiin ihmisiin, and affect them again. Ja vaikuttavat taas niihin. But when you reincarnate, the rubbish that you left behind, you have to pick up again. Mutta kun jälleen synnyt, niin sinun täytyy poimia mukaan se roska, minkä jätit taaksesi aiemmin. Now what happens to the life atoms when you're gone? Some migrate, some fall asleep. Ja mitä tapahtuu näille elämänatomeille, kun sinä olet mennyt, jotkut lähtevät
kiertämään ja jotkut nukkuvat. But when I say you, it's not you as a person. Mutta kun sanon sinä, se et ole sinä henkilönä. It's you as the reincarnated ego. Vaan sinä jälleen syntyvänä minänä. Who has to rebuild the bodies again. Jonka täytyy uudelleen muodostaa ruumiinsa. This is karma, this is justice. Tämä on karmaa eli oikeutta. I don't want to pick up somebody else's life or something. I don't know what he did. I want to have my own. En minä halua poimia mukaan toisen elämän atomia. Minä haluan oman nimen. Minä voi tietää, mitä tämä toinen olisi tehnyt. You have no choice. Sometimes people say, oh, we choose our parents. Tässä ei ole siis vaihtoehtoja. Jotkut sanovat joskus, että me valitsemme vanhempamme. Nonsense. Hölppölyä. Nonsense. Because who would choose? I would choose the richest, the most beautiful. Who would choose the parents as drunkards? Niin minä valitsisin aina Nobody. Rikkaimmat ja kauneimmat ihmiset, kuka haluaisi valita juoppoja esimerkiksi. It's karma that compels you to incarnate with these people that have previous affinity. Karma pakottaa meidät jälleen syntymään niiden ihmisten kanssa, joihin on ollut aiempi vetovoima. You know why? Tiedättekö miksi? Because we exchange life atoms. Koska me vaihdamme elämän atomia. If I change hands with you, millions of life atoms will be exchanged. Jos kättelen teitä, niin miljoonia elämän atomeja vaihdetaan. And you can imagine, if you're married, how many life atoms you exchange. Ja voitte kuvitella, että jos olette naimisissa, niin kuinka monia elämän atomeja silloin vaihdetaan. You start even to look like each other. Te alatte jopa näyttää toisiltaan. Heaven help my wife. Aivan saatuko minun vaimoani. So. No. Kenellä oli seuraava kysymys? I would have into this child matter. Could it be that we also, as a future parents, have some of the reincarnated, like the child who is coming here? We have some of her. Absolutely. Yeah. Absolutely, from previous times. So we kind of own them themselves. Yeah, you because you have a tremendous affinity with your children through feelings and love and this, you know, as the child gets born, automatically the mother goes, no. Yes, absolutely. That's why you get same friends, and you know, there's a reason why you're born in Finland. Yeah, it's an affinity. Yeah, karmic. It's all karmic. Oh, it's a mystery. It's all karmic. So, yeah. Sorry. Elikkä kysymys oli, että onko meillä myös sitten lasten vanhempina osa niin kuin sen syntyvän lapsen energiasta meissä itsessämme, ja juuri näin on, eli meillä on hyvin voimakas tällainen samankaltaisuus, joka vetää puoleensa, ja tämä johtuu karmasta, eli karmalliset suhteet vetävät puoleensa, siksi meillä on tietyt ystävät ja niin edelleen. Joo, sitten kuuluu tästä solurakenteesta silloin, kun ihmisen tietoisuus lisääntyy, että pystymme vaikuttamaan omaan solurakenteeseen, niin se tarkoittaa sitä, että meistä tulee paras lääkäri itselle. So we talk about our cell structure. Since we are able to control ourselves, it means that we become the best doctors for ourselves. We're able to affect if you are able, and this is why Theosophy stresses so much, if you're able to control your mind. Jos pystyt hallitsemaan mieltäsi. Se perustuu siihen vanhan aasialaiseen harjoitukseen siinä, että se on se affirmaatio, eli voimasana. Ja sillä pystytään sitten myös vaikuttamaan siihen solurakenteeseen ja kehorakenteeseen myös ajatuksessa. This is based in affirmation. There are certain power words that we can use. I don't know about this, but I would say like this. I'd say if you have a clean mind. Tästä en tiedä, mutta sanoisin, että jos sinulla on puhdas mieli, clean heart, ja puhdas sydän, this would be the best. Se on kaikkein paras. But even if you have this, sometimes some people are very spiritually developed. Joskus jotkut ihmiset ovat todella henkisesti kehittyneitä. And they still get sick. Ja ne edelleen he sairastuvat.
Blavatsky sairastui. That is maybe from previous lives that they have to work off in this life. Se voi johtua aiemmista elämistä, asioita, joita heidän täytyy työstää pois. But I think we should think like a clean mind would be the best. Puhdas mieli olisi kaikkein paras. So I have to control this. Eli minun täytyy hallita tätä. Strive upwards. Pyrkiä ylöspäin. It's not easy. Ei ole helppoa. It might take a week or two. Saattaa taas viedä muutaman viikon. That's why we learn to concentrate, not meditation. Meditation is difficult. Learn to concentrate, sit and keep your mind centered. Siksi me opimme keskittymään, ei meditoimaan, vaan keskittymään, jotta voimme pitää mielenne keskittyneenä. That's our work as Theosophists. Tehtävämme teosofeina. Mutta mun mielestä molemmat niin kuin sanon fiksusti sillä, että kyllähän kun ihminen henkistyy ja niin kuin kehittyy, niin kyllähän hänen niin kuin fyysinen olemuksensa ja solurakenteensa koko ajan niin se värähtyy tai jos nousee, että sillä laillahan molemmat puhuu kyllä sama asia, mutta se on ehkä vähän pitempi sitten prosessi kuin yksi pieni elämä. When one becomes more spiritual, falls more and more spiritual, then of course the whole vibration in the body also changes. Yes, exactly. You know, it's the aura that changes around you. It's the field through which you work. You know, you could say every cosmic plane is the aura of that monad. Eli jokainen kosminen taso on tuon monadin aura, ja aura on se, mikä muuttuu, kehittyy. It pours out from itself, the aura. Eli monadi siis itse ulosvirtaa itsestään sen auran. Because every thought, every deed, everything we say is stored up within our aura. Koska jokainen ajatus, sana ja teko varastoituu meidän auraamme. And that conscience constantly fluctuates. Ja se virtaa jatkuvasti. But it's the aura around us that builds our body. Mutta se meitä ympäröivä aura muodostaa meidän ruumiimme. Actually, the most compact part of us is the astral body. Itse asiassa se kaikkein kiintein osa meistä on astraaliruumis. The physical body is not a principle. Fyysinen ruumis ei ole prinsiippi. It's a mirror of the astral. Se on peili astraalisesta. So that's where everything happens. All our thoughts, our feelings, and so that's it. That's where the change happens. Eli siellä astraaliruumissa kaikki meidän tunteet, ajatuksemme ja niin edelleen tapahtuvat. Your physical body is but a slave. Fyysinen ruumis on vain orja. Whatever happens in the astral body will change the physical body. Mitä tahansa siellä astraaliruumissa tapahtuu, se muuttaa fyysistä ruumista. Of course we have senses, we gather details, you know, so there is also an impact from the outside going in and there's an inside going out. Yes, there is, of course. Tietysti meillä on aistit, joiden kautta saamme tietoa sisään ja sitten taas tuotamme tietoa ulospäin. Yeah. But that impact comes through the senses. But the change must happen here. Mutta vaikka vaikutukset tulevat aistien kautta, niin muutokset täytyy tapahtua täällä. Yeah. Mutta Blavatsky sanoo myöskin näin, että ihminen täysin fyysisesti täysin terve ihminen, fyysistä ruumiltaan täysin terve ihminen ei voi olla henkinen. Silloin hänen tajuntansa, se vetää hänen tajuntansa liiaksi tänne paineeseen päin. No, she doesn't say that. She says rudiment, basic health, rudimentary health can be a drawback to spirituality. But healthy, I mean, when I mean healthy body, healthy mind, yes, good. But sometimes some people, you know, can be very, well, you see them every day, they put a lot of what do you call steroids into themselves, build their body up like apes or something. Or this could be a drawback, you know, it's how this works, you know. Eli terve mieli terveessä ruumiissa, se on ihan ok, mutta sitten jos ajatellaan tämmöisiä kehonrakentajia esimerkiksi, jotka pumppaavat itsensä steroideja ja mitä kaikkea, että saavat lihaksensa kasvamaan, niin se voi kyllä sitten estää
todella pahasti kehitystä. And the other thing is sometimes, you're healthy, nothing happens in your life. That's not always good either, because you're not paying off your karma. Ja toisaalta, jos olet aina terve ja elämässäsi ei tapahdu mitään, niin sekään ei välttämättä ole hyvä, koska silloin et maksa karmaasi. Because we see sometimes look at Mahatma Gandhi, look at Blavatsky, how much he suffered. Jos katsotaan vaikka Gandhia tai Blavatskia, kuinka paljon Blavatskykin kärsi. And Gandhi, and that changed the world great. So it's through suffering actually we grow. Eli kärsimyksen kautta me kuitenkin kasvamme. Who wants to suffer? Mutta kuka haluaisi kärsiä? Yeah. But there's physical suffering, there's mental suffering. I think Madame Blavatsky suffered both. Both she had a physical vehicle which was seesaw, but most of her suffering came because they called her an imposter. It was lying and blah blah blah. That's another issue. On fyysistä kärsimystä, mutta on sitten myös mentaalia kärsimystä. Blavatsky kärsi molemmista, ehkä vielä enemmän mentaalisesti siinä mielessä, että häntä syytettiin petturiksi ja niin edelleen. Tämä olisi oma luentonsa. Minulla on se kysymys, että kun me kuollaan, että ollaan siellä Devakaanissa, mikä yhteys on meillä silloin elämän atomeihin, tai onko? This is a very difficult question, because this vaikea kysymys. When we die, kun me kuolemme. Oh, I had a whole lecture on this in Craven. Minulla oli tästä Cravenissa luentoa. Man is sevenfold. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ihminen on siis seitsenäinen. This part goes back to the universe. Tämä osa palaa maailmankaikkeuteen. Because we're made up of the universe. Koska me muodostumme So your maailmankaikkeuteen. physical body disintegrates into, if you get buried, into worms, into the earth. Goes back to the earth. Eli fyysinen ruumis palaa ja hajoaa maahan. Your astral body also eventually dies out. Ja astraaliruumis myöskin lopulta kuolee. Yeah. And your karma body, and your, for example, your not karma, your prana, which is a life that goes back to forward, let's say. It goes back to the universal life force. Prana taas palaa takaisin forward. You just borrowed it. Universaalin elämänvoimaan te vain lainasitte sitä. But you as conscious being, mutta te tietoisena olentana, go to sleep inside another being. menette nukkumaan toisen olennon sisään. Right? And you will be asleep. Ja olette unessa. But the essence of each one of these life atoms that you as a person have imprinted your thoughts and feelings upon, mutta näiden elämän atomien ydinolemus, johon olette vaikuttaneet omilla tunteillanne ja ajatuksillanne, some of the highest essence, osa korkeimmasta olemuksesta, they will stay on the threshold of Devashan. Ne pysyvät Devakanin kynnyksellä. So that when the time for rebirth comes, I'll make this very simple, I'm trying to make it simple because there's so many things in my mind that I should say, but I don't want to make it too complicated. So when the time for rebirth comes, the higher ego, the higher part of ourselves, let's say our monadic, our divinity, decides when the time comes for rebirth, give a ray and say, now I will gather these previous life atoms around my ray point. They will be collected again. Eli kun jälleensyntymän aika sitten tulee, tämä korkeampi jälleensyntymä minä tai monadi kerää sitten ympärille nämä elämän atomit, jotka oli like a magnet.
Ja se vetää ne puoleensa magneetin tavoin. Because the spiritual divine part of us knows. Koska se jumalallinen henkinen puoli meistä tietää. And it draws round itself, round its ray point, the same life atoms that you had affected by your previous life, have been affected by your previous life. Se vetää sädepisteensä ympärille ne samat elämän atomit, joihin edellisessä elämässä olitte vaikuttaneet ajatuksillanne, tunteillanne ja niin edelleen. And build the lower quaternary body again. Ja siitä rakennetaan taas alempi nelinäisyys. But while you're in Devashan, mutta Devakainessa ollessa you're in the dream world. Ollaan unimaailmassa. And this, what you're dreaming depends upon how you have, what your thoughts were on the first life. Ja unen laatu tai uni riippuu siitä, millaisia ajatuksia maailman aikana teillä oli. So, sometimes people say, I have contact with my mother, my father. Joskus ihmiset sanovat, että minulla on yhteys isäni tai äitiini. You only have contact with the lower, with the astral part. Teillä on yhteys silloin vain siihen alempaan astraaliseen puoleen, eli kamarupaan. But the entity is asleep. Mutta se itse olento on unessa. And the same way that when you are asleep, when you're dreaming, you're not aware what happens in the physical world. Samalla tavalla kuin te nukutte, olette unessa, te ette tiedä mitä fyysisessä maailmassa tapahtuu. To the dreamer, the dream world is real. Uneksijalle se unimaailma on todellinen. And the physical world doesn't exist. Ja fyysistä maailmaa ei ole. Same in Devashan. Sama juttu Devakainissa. Mutta kehityksen jatkuessa me emme nuku. Devakainissa. But when evolution goes further, we don't sleep in Devashan. Mitä se tarkoittaa? If I think what you mean, it's true. If you mean that we don't, when the time comes, we don't need the physical body. Yeah. Jos Yeah. tarkoitan sitä, We don't need että Devashan. aikanaan me emme enää tarvitse fyysistä ruumista, niin silloin me emme mene Devakainiin. You're a projection of the divine powers of the Mona, Atma, Buddhi and Manas. But when that projects the physical body, you're a projection of that. But when you don't need the physical body anymore, when we don't have to reincarnate anymore, of course, then you're a Buddha. You don't need to sleep in Devashan. Eli me olemme ylempien prinsiippien heijastuma. Mutta sitten kun olemme kehittyneet, tulleet buddhiksi, niin silloin fyysistä ruumista ei enää tarvita ja silloin Devakainia ei ole. You can loan a physical body. Silloin voi lainata fyysisen ruumiin. Do some more work, but that's another. Ja työskennellä, mutta se on toinen asia. Mites me pidetään tauko? Pidettäisikö tässä vaiheessa nyt taukoja? Yeah, thank you. Maybe you can translate this. This second. Meidän ruumiimme muodostuvat, sitten sanokaa, jos te tiedätte paremmat sanat, meillä on mun tiede-englantia, joka on hyvä. Kehoplasmasta ja soluplasmasta. Ja osa tästä soluplasmasta siirtyy sukupolvelta toiseen, se ei muutu. Se antaa kasvumateriaalin joka sukupolvessa. Ensimmäisen rodun soluplasma fyysisesti puhuen edelleen elää meissä. Siten ihminen tuottaa aina ihmislajin lapset. Sitten
Soluplasman kuolemattomuus vaikuttaa joka sukupolvessa jokaiseen elimeen, ruumiin elimeen. Eli siihen elävään plasmaan, joka muodostaa tuon elimen. Ja sitten esimerkiksi soluplasman synnyttävä osa, se kasataan näissä sukuelimissä. But the spiritual plasma, mutta sitten henkinen plasma, Blavatsky said, dominates the physical plasma. Hallitsee fyysistä plasmaa. Okay. Yeah, we can do Eli kysymyksiä sitten. No, missä ne ovat, nämä plasmat ja nämä elämän atomit sillä aikaa, kun ihminen nukkuu? Siis normaaliunessa? Ei, kun silloin kun hän on syyruumissa nukkuu. Siis elämien välissä, kuoleman jälkeen. Hyvä. Sleep at night? No, after death. Like I said, it's transmigrate. Some goes into animals, some goes into plants, some goes, depending on their rate of vibration, some go into other humans. Eli niiden värähtelytasosta riippuen ne siirtyvät kasveihin, eläimiin, toisiin ihmisiin. Ne menee eri paikkoihin siitä värähtelytasosta riippuen. And some, the ones that, the essence of the ones that you have really, it's like, they have become under your strongest own influence, your own thoughts and feelings, they go asleep too. They hang like icicles. Mutta ne, joihin te olette ajatuksinne ja tunteittenne kautta kaikkein voimakkaimmin vaikuttaneet, ne nukkuvat myös. Ne on niin kuin jääpulkkoja. They're waiting for you, sort of, they are rebuilding your physical, your astral body, mental and astral body, and so they will wait. They are asleep on the threshold of Divachan. So when the time for reincarnation comes, they're being activated by your higher parts. Eli ne uinuvat myös siihen asti, että se uuden jälleen-syntymän aika tulee. Ne odottavat siinä Devakanin kynnyksellä ja aktivoituvat uudelleen muodostamaan sitten sitä uutta fyysistä ruumista. And this ray point, or the ray from the higher ego, they connect all the other life atoms like a magnet. Ja tämä säde pistettäisiin säde korkeammasta itsestä vetää magneetin tavoin puoleensa sitten. So they don't disappear, nothing disappears. Näitä elämän atomeita, eli ne eivät katoa, mikään ei katoa. Come back to us. Vaan ne tulevat meille takaisin. Ovatko nämä elämän atomit skandojen ydin? Our this life atoms, the core of skandhas. Yeah, skandhas. Skandhas are aware of the threshold. Yeah. Joo, eli ne ovat skandhoja. Skandhat ovat Devakanin kynnyksen. Exactly. Thought deposits. Tämmöisiä ajatusjälkiä. That's what skandhas are. Exactly. It's the skandhas that rebuild the body. Eli skandhat muodostavat uudelleen ruumiin. We are held accountable. Me olemme vastuussa siitä. So
tässä systeemissä otetaan kantaa tämä Kirlian ilmiö, jossa on siis joku energia elollisessa kohteessa, joka näkyy valona näissä kuvioissa. Mikä tämä energia, tämä elolliseen olioon liittyvä energia on? In Kirlian pictures, which is where you see the light force surrounding. What is this light force that you can see? Is it connected with this? Well, I don't know. I don't know much about it, but it's like a type of aura, you know, around around the physical body. There are colors, and these colors change all the time according to the vibration. So maybe if the camera is sensitive enough, it can pick up some of the light around you in the ether. Eli en tiedä näistä paljon, mutta ehkä se liittyy auraan. Eli kun aurassa on eri värejä, niin jos on tarpeeksi herkkä kamera, niin se pystyy sitten kuvaamaan jotain näistä väreistä. Because you must remember that the astral plane is also sevenfold. Täytyy muistaa, että astraalitaso on myöskin 7-kertainen. And the lowest part of the astral plane is the closest to the physical. Ja astraalitason alin osa on lähinnä fyysistä tasoa. Which is also sevenfold. Joka myöskin on 7-kertainen. Onko se sitten tämä plasma, johon esimerkiksi silloin kun ihminen parantuu joko sitten vaikka parantajan välityksellä tai itsensä kautta, niin johon se vaikuttaa tämä voima? Parantaako se tätä plasmaa? Is it this plasma is affected through healing if one heals himself or if someone else heals someone? Is it the plasma that is affected? No, not the plasma. It's a kind of magnetism, you know. Some people have it's like prana, it's like energy. Kyse on enemmän niin kuin magnetismista. Te tiedätte pranan, eli se on energiaa. And this energy sometimes can be transferred either by hand, if you're a healthy person, or it can be transferred into a glass of water. You can drink the water. Eli sitä energiaa voi siirtää joko käden kautta tai sen voi siirtää vaikka vesilasiin ja sitten se vesi voidaan juoda. So it's the transference of this energy. Eli kyseessä on tämän energian siirtäminen. But I don't think that the plasma doesn't get affected because the plasma is the ones that build the physical body always according to a system and the system comes from the higher world. Mutta en usko, että plasma on tässä se, joka vaikutetaan. Plasma on se, joka muodostaa fyysisen ruumiin aina. Sometimes when people heal, they think I can heal. When people are healed. No, people that do healing, they say, oh, I can heal. Joskus ne ihmiset, jotka parantavat, niin ajattelevat, että minä pystyn parantamaan. And that makes me almost very skeptical. Ja se tekee minut hyvin epäileväksi aina. Because once the I gets involved into it, koska silloin kun minä tulen mukaan tähän, the spiritual forces stop. Silloin ne henkisten voimien virtaus lakkaa. It's not the me that heals. Minä ei ole se, joka parantaa. It's the forces through me. No, ne ovat ne voimat minun kauttani. So the ego shouldn't get so much involved in it. Eli egon tai minä ei pitäisi sekoittua tähän. I mean dozens of those people that. Olen tavannut tusinoittain tällaisia ihmisiä ja yritän aina pitää heidät vähän kauemmas. But sometimes, you can be a positive force for another person without knowing it. Mutta joskus voit olla positiivinen voima toiselle ihmiselle ihan tietämättäsi. But just being you. Vain olemalla oma itsesi. So leave the ego at home. Eli jättäkää minä kotiin. Anteeksi, voiko sen selittää, että millä tavalla?
jatkaa tätä, mitä hän sanoi, että millä tavalla omalla olemuksellaan olla avuksi jollekin tietämättään. Miten esimerkiksi? Could you give an example of having influence someone without knowing and being a positive influence for that person? Everybody could. Kuka tahansa pystyy tämän tekemään. Yoga. Yeah. Stop trying. Just yeah. be. You know, Of course, it's easy for us to say, if somebody's a prophet, do like this and like this, because we're not in that position, Meidän on tietysti helppo sanoa toiselle, jos toisella on ongelma, että tee näin ja tee näin, koska me emme ole hänen asemassaan. Yeah. And sometimes it's the other way around. Joskus on taas toisinpäin. People think too much of the person, they put them there. Joskus taas ihmiset ajattelevat jostain henkilöstä liikaa ja asettavat tämän niin jalustalle. And that's a big problem. Ja se on iso ongelma. Yeah. So just be compassion. Myötätunto. Olkaa siis omia itseämme. Mirvot. Onko 7 manantaraa aurinkokunnan elämän mitta, ainakin on niin fyysisesti? 7 manantaras, the time span for a solar system. You know, there's paralysis for a human being. There's paralysis for a globe. Eli on pralajoita ihmiselle tai pallolle. There is Manvantara for a human being when he gets reincarnated. Ja on Manvantara ihmiselle. There's Manvantaras for a globe. Ja pallolle samoin. There's Manvantaras for a chain. Ja ketjuilla myös. There's Manvantaras for a solar system. Ja aurinkokunnella. Everything breathes out, which is a Manvantara, and everything breathes in, which is a praya. Eli kaikki hengittää ulos, se on manvantara, ja sitten tulee sisäänhengitys, joka on pralaya. Kaikissa näissä eri tekijöissä on näitä manvantaroja ja pralajoja. There's even a pralaya when you go to sleep at night. Pralaya on myös silloin, kun mennään nukkumaan illalla. And there's a manvantara when you wake up in the morning. Ja aamulla kun herätään, niin on manvantara. Because sleep and death are brothers. Koska uni ja kuolema ovat veljeksiä. Because when you sleep, you go into another world. Koska nukkuessa se menee toiseen maailmaan. Sometimes we remember, sometimes we don't. Joskus me muistamme sen, joskus ei. But we are not in this world except the physical body. Mutta me emme ole tässä maailmassa fyysistä ruumista lukuun ottamatta. It's a whole mystery of what. Tähän liittyy. Did you ever think what a fantastic mystery sleep is? Oletteko koskaan ajatelleet, kuinka hämmästyttävä mysteeri uni on? Think about it. Ajatelkaa sitä. You go to sleep, you're totally wiped out. Menette nukkumaan, olette täysin väsyneitä. And in the morning you wake up and you, wow! Aamulla heräätte. Yeah, well, it's a mystery. Se on mysteeri. Oh no! What happens? What happened? Just because I'm not home and in the morning my body is restored. Vaan koska minä en ole kotona, niin aamulla se ruumis on elpynyt. What a mystery. Mikä mysteeri? What happens when I sleep? Mitä tapahtuu, kun minä nukun? What is working that my body, which was tired before, makes me wake up in the morning and go, whoa! Mikä on se, joka toimii ja saa aikaan tämän, että kun ruumis oli illalla väsynyt, niin aamulla kun herään, se on taas voimissaan. That's a mystery. Se on mysteeri. And the other way, if I deprive you of sleep, you go crazy. Ja toisinpäin sitten, jos jää unta vaille, niin sitten tulee hulluksi.
I experienced it when I had the tinnitus. Koin sen, kun minulla oli tinnitus. In the beginning I couldn't sleep. Aluksi en pystynyt nukkumaan. The whistle in my head went day and night. Pään sisällä oli yötä päivää jatkuva vihellys. Non-stop. Ihan tauotta. I couldn't sleep. En pystynyt nukkumaan. So I went to Ava. I said, a friend of mine, he's a doctor. I said, I can't sleep. Menin ystäväni. So he said, I give you sleeping tablets. I got back to him. I can't sleep. Okay, I said, I give you a tablet that knocks out a horse. Menin ystäväni Eevan luokse, joka on lääkäri, ja sanoin, että minä en pysty nukkumaan, ja hän sanoi, että hän antaa sitten unitabletteja ja sellaisia, jotka nukuttavat hevosenkin. No minä en pystynyt heräämään. So in the end I said, forget the tablets. Joten todettiin, että nostetaan tabletit. I decided to do with the mind. Ajattelin, että työskentelen mielen So now I sleep like a dog. Nyt nukun. But the experience of not being able to sleep for weeks and weeks on end, whoa. Mutta se kokemus, että viikkokausiin ei pystynyt nukkumaan, oli melkoinen. So sleep is a mystery. Uni on siis mysteeri. No miten hän hoiti itsensä siitä sairaudesta? How did you treat yourself? How did you cure yourself from this? Onko sinulla tinnitusta? Onko sinulla tinnitusta? Ei, mutta mä oon kiinnostunut. Mä oon kaikenlaista sairauksista aina kiinnostunut. He's interested in various illnesses, so he's interested in how did No, you cure that? you know, you decided not to think about it. But you still have it. Yeah? No, I'm sorry, but now I'm sorry. Yeah, no. Don't go with the, yeah, many people have. Yeah. And sometimes it goes down, you know, say, hey, there's nothing there. Eli se on edelleen, mutta välillä se menee alas ja herra, hei, nyt siellä ei olekaan mitään. You focus your thought on something else. If you focus your thought on problems, on your problems, things get worse. If you focus your thought away from you, the best thing, the remedy is always, if it's bad for you, find somebody that has it worse than you, and you feel better. Paras apukeino on se, että jos sinulla itselläsi on asiat huonosti, niin etsi joku, jolla on asiat vielä huonosti. Eli aina jos kiinnittää huomiota vain niihin omiin ongelmiin, niin tilanne pahenee, mutta kun kiinnittää ajatukset itsensä ulkopuolelle, niin se helpottaa. Also, I think it has to do with my work. Se liittyy varmasti myös työhön. I have to focus my mind into something away from the pain sometimes when you train. Minun täytyy harjoituksissani joskus keskittää tai ohjata mieleni pois kivusta. Yeah. Mulla oli eilen, kun mä tulin tänne, niin mä oon niin hirveän kipeä ja oli ollut koko yön ja sitten mä innostun täällä niin kauheasti ja mulla oli enää mitään Yeah. You know, you focus on something else. Hengenvoittoaineesta. Minkä hän luulee vaikuttavan sit siihen, että kun me palataan siihen tähän välineeseemme unen jälkeen tai joskus jopa sen voi huomata, niin onko se tämä tietoisuuden paluu tai miten hän sen tulee? Kysypä sama englanniksi. Toivottavasti tiedä osaako ruotsiksi paremmin. Voit se kysyä ruotsiksikin? En mä tiedä. What do you think, what caused the incoming back to the body after your sleep? Or because sometimes it happens to me that I can notice the moment. Oh yeah, because you're connected by the cord. Yeah. Because if you are not connected by the cord, you'll be in deep problem because any entity from the astral plane could take your body. So, and when it gets dangerous, with a shock. So you must be connected. But if nothing happens, I mean, if you normally comes back in the morning, you don't feel so much. What is the reason? What causes this?
getting back into Yeah. the body? What But makes it's the the cause. consciousness come back? It's the cord, you're connected. Eli tässä on tällainen mikä antaa sen impulssin siihen? What's the impulse for the consciousness to get If back? nothing happens during the night, I mean... Well, you finished your palaya. You finished your time that you're there, you know, at a certain time. It has to also to do how long, depending if you have a long day, you might have a longer sleep. Short day, you don't need so much sleep. It depends all on that. So that is a plan? Well, I think so, because, you know, it's also what you used to. I think this is all, it's a mystery. What actually causes, I know that we're connected, but what actually, I think it must be our, yeah, I can't really, I don't Can know. it be that your battery is low? The actual, no, that I don't know. But I know that you're connected by the cord, and I think that there must be the time that you slept enough that the elementals don't have to work anymore in your body and on your cells, because that's what they do. I didn't want to go into that, but that's what they do. Oh, sorry. Eli uskoisin, että se ensinnäkin siihen liittyy tämä yhdysside tai lanka, jolla tietoisuus on yhteydessä fyysiseen ruumiiseen. Jos tätä ei olisi, niin silloin oltaisiin tosi pahoissa ongelmissa. Silloin mikä tahansa olento astraalitasolta voisi vallata fyysisen ruumiin. Ja silloin jos astraalitasolla tapahtuu jotain ikävää, joka ikään kuin säikäyttää meidät, niin silloin tullaan todella vauhdilla takaisin ja säikähdetään siinä. Mutta normaalisti kun tullaan sitten unen jälkeen, niin ilmeisesti sitten elementaalit on tehnyt tarpeeksi työtä, eli se fyysinen ruumis on latautunut tarpeeksi, jolloin sitten se tietoisuus palaa niin kuin sen vuoksi. But it has to do with life force. Mutta se liittyy elämän voimaan. When you're tired, the life force is drawn out, you know, you just give out too much life force. Eli silloin kun on väsynyt, niin silloin sitä elämän voimaa on annettu niin kuin liikaa ulos. And it has to come back into the body. It has to be restored. The cells have to be restored. Silloin solut täytyy uudelleen niin kuin elvyttää taas. Because when you die, it's also that the life force goes out slowly, not in one go, it goes out of you, you know. Eli kuollessa myöskin se elämän voima lähtee meistä vähitellen. Also, what happens when you get old? Samalla myöskin mitä tapahtuu kun vanhenemme. Blavatsky says that, for example, it's not because of the lack of life force that we are getting tired. It's because we have too much life force. Blavatsky sanoo, että me emme väsy sen elämänvoiman puutteesta, vaan siitä, että meillä on liikaa sitä elämänvoimaa. And the physical vehicle can't cope with it anymore because it's worn out. Ja fyysinen käyttöväline ei enää selviydy sen voiman kanssa, koska se on itse niin kulunut. So life force has to be restored inside when that's why we have to lay down and sleep to give the body rest. Eli elämän voimaa täytyy varastoida sisään ja siksi meidän täytyy mennä makuulle lepäämään. It's going to be rebuilt. Se täytyy olla tämmöinen uudelleen rakentaminen. So sleep is very necessary. Eli uni on todella tarpeellista. Very necessary for all of us to survive. Sen ansiosta selviytyy. No, mistä burnout johtuu? Voidaanko kuvitella niin, että antaa tätä energiaa jatkuvasti eikä lepää eikä lataudu? What causes burnout? Does one give too much energy all the time, but doesn't get enough rest? When you train, physically train, as I do physical training, I break down the body. Kun fyysisesti treenaa, niin silloin ruumis hajotetaan. Each time I train, I break down the body. Joka kerta kun harjoittelen, niin silloin hajotan ruumiin. So then I have to wait till the body is restored again. Ja siksi minun täytyy sitten odottaa, että se ruumis elpyy taas. But each time I break less of the body. Mutta joka kerta hajotan sitä ruumista vähemmän. Because the body gets used to be and it can restore quicker. Koska se ruumis tottuu tähän harjoitukseen nuorena siksi ja silloin se myös elpyy nopeammin. So you increase your muscle power, your fitness. Silloin lisätään lihasvoimaa ja kunto kasvaa. Also, another part is you have destroyers in the body
Toinen tekijä on myös And you have rebuilders in the body. ruumiissa on tämmöisiä tuhoajia ja uudelleenrakentajia. They call it the smaller lives. Niitä kutsutaan tämmöisiksi pienemmiksi eloiksi. And they rebuild all the cells, they help to work on it, and the destroyers break it down. You need both. Rakentavat uusia soluja ja sitten taas niitä tuhoajia, hajottajia tarvitaan hajottamaan. Molempia tarvitaan. And we know from science that every 7 years the whole thing changes, the whole body changes. Tieteestä tiedetään, että 7 vuoden jaksoissa koko ruumis muuttuu. Madame Blavatsky says up to the age till 35 you're rebuilding the body, very good. That's why you're young, strong and active. After 35 it's downhill. Ja Blavatsky sanoikin, että 35 ikävuoteen asti sitä ruumista rakennetaan ja silloin ollaan vielä hyvässä kunnossa ja voimissa, mutta sen jälkeen mennään alamäkeen. But you can continue to train and work and work the muscles and make them stronger, to quite a late age. Mutta ihan pitkällekin myöhäiseen ikään asti voi edelleen kehoa harjoittaa lihasvoimaa. So exercise is very good. Eli fyysinen harjoittelu on erittäin tärkeää ja hyvä. But again, overtraining is not good. Mutta liiallinen treenaaminen taas ei ole hyvä asia. But what about the burnout? If one gets burnout? You mean physically or mentally? Mentally. Oh, I don't know. I never had that. I can tell you a lot about physical part and mental. No, I don't know. Maybe you see, you can also lose mental energy. For example, people can suck a lot of energy. Anger. Eli mentaalia energiaa voi myös menettää. Jotkut ihmiset imevät toisistaan hyvin paljon energiaa, ja jos ajatellaan vihaa, can cause great burnout in the physical body because there's an enormous amount of energy released. Viha voi aiheuttaa todella suuren burnoutin fyysisessä ruumiissa, koska siinä todella valtava energiamäärä vapautetaan. Worry. Todella suuri. Hatred. No joo, äsken oli ehkä suuttumus, viha on sitten se vielä vahva. Putting too much responsibility upon yourself. Ja toisaalta jos sitten itselle antaa liikaa tai ottaa liikaa vastuuta. I must do this, I must do this, I must be like this, I must be like that. That can cause burnout because you're constantly pushing yourself in the head. Jos ajattelee, että minun pitää tehdä tätä ja olla sitä ja tätä, silloin jatkuvasti mielessä asetetaan itselle painetta ja siitä voi tulla sitten burnout. Then you feel. Ja sitten on ihan. And you keep on going, then you go into the wall. Ja silloin jos tätä jatkaa, niin silloin lopulta törmää seinään. So, kaikki ei pysty rentoutumaan mielessään. Everyone not able to relax in their minds. Change the mind. You change the character. Kun muutat mielen, niin muutat luonteen. Meinasin just sanoa, että itse kun 7 vuotta ollut yrittäjänä, niin tiedän hyvin tämän burnout. Lähellä ihmiset on saanut burnouttia ja tuosta noin vaan tietyllä tavalla tullut sellainen ajatus itsellä, että burnout on myös mielen tila, johon ajaudutaan. Eli se on tila, jossa se ihminen ei tavallaan enää pysty elvyttämään itseensä, vaan se menee semmoisessa ajatuskehässä ympyrään, missä se hokee vaan sitä burnouttia itselleen. I'm saying in English. So I also, because I have been an entrepreneur for 7 years, I also think that I have seen a lot of people go to burnout mentally, and it seems that, and I have been near it very many times, like I feel that I push myself to the edge, but it's also a state of mind that you push yourself to the edge and you keep yourself there and you don't let go. And then it breaks in some point. But if you know how to work with your mind, you don't go into burnout. You can do extensively, yeah. But you won't even go there because you always, when you feel that it's going too far, you pull yourself together and then you begin again. It's like a training for the mind also. And always people talk when they have burnout that after they start to come back, they have realized something very precious. And it's being present
and being present to themselves. Yeah. I'm getting burned out. Don't think about it. I'm just joking. No. As a matter of fact, it's not true at all, because I'm not tired. On the contrary, I'm full of energy because I feel this tremendous feedback from the people. Se oli itse asiassa vitsi. En minä ole loppuun palaamassa, päinvastoin olen täynnä energiaa ja koen, että saa paljon palautetta ihmisiltä. Se antaa energiaa. Not at all time. Kun ihminen kuolee ja siirtyy sitten sinne Devakaniin ja syyrummeiseen, voiko hän olla yhteydessä toisten sielujen kanssa? Can one then interact with other souls there? Well, let me tell you what's Devachan. Devachan is a dream world. Devakani on unimaailma. That is created by your desires on earth. Jonka maan päällä kehittämänne halut tai toiveet luovat. You create your own Devachan. Eli te itse luotte oman Devakaninne. Same way, your dream is a creation of yourself. Samalla tavalla uni on teidän itsenne. Of your longings. Luoma teidän kaipaustenne ja. So if you're, let's say, a musician, jos on esimerkiksi muusikko, you may hear the most beautiful music. Saatat kuulla kauneinta musiikkia. If you're a theosophist, you may surround yourself with many Theosophical lectures or whatever, you know. Talk about it. So it's your dream world. Eli teosofi taas saattaa ympäröidä itsensä teosofisilla luennoilla ja niin edelleen. Se on teidän unimaailmanne. So the length of Devachan depends also upon your longings. So not only that you hear the beautiful music and that you live in the most beautiful dream world, but also you live with the people that you love. Eli se Devakanin pituus riippuu teidän kaipauksistanne, mutta sitten te olette siellä myös niiden rakastamienne ihmisten kanssa. All your friends are there. Kaikki teidän ystävänne ovat siellä. Your sons, your daughters, your family. Perhe, pojat ja tytöt. Not the people that you dislike, they're not there. Ei ne, joista ette pitäneet. Only the best. Vain ne parhaat ihmiset. Same as in a dream. Sama niin kuin unessa. So you interact with whatever you want to interact. Eli olette tekemisissä minkä tahansa sellaisen kanssa, mistä nautitte. That's what it means, a dream world. Eli sitä tarkoittaa se unimaailma. But that there is no conscious interaction with other entities. It's just the creation of our own minds. As far as I understand it. Eli siellä ei tapahdu tämmöistä tietoista vuorovaikutusta toisten kanssa. Se on vain kaikki meidän itsemme luomaa, niin kuin mielen luomaa, kuvitelmaa uutta. Koska se on subjektiivista harhaa. Onko se huuhaata, kun jotkut sanovat, että sieltä voi tulla joku vastaan tätä vainajaa, joka tulee täältä sinne? Onko siinä mitään perää, vai onko se huuhaata? Is it nonsense to say when they say that when a person dies, someone comes from there to meet the dying person? Yeah, I heard that many times. Yeah, they're beings, yeah, I believe that. I believe that. Uskon, että näin voi olla. Definitely, I believe in that. Koska tästä on olemassa kertomuksia. The same way when you get born. Samalla tavalla kun take care of you. Eli syntyessä teillä on vanhemmat, jotka huolehtivat teistä.
I believe that, yeah, I believe that. I hear so much about it that I start to believe it, you know, there's many people say so. Some people that were near death experience. Olen kuullut tästä niin paljon ihmisiltä, joilla on ollut tämmöisiä kuoleman lähikokemuksia, että olen alkanut uskoa, että näin varmasti on. Whether it's a projection of your own thoughts, well, I don't know, but anyhow, it's real for you. En tiedä, että onko se sitten oman ajatusmuotosi heijastumaan, mutta se on ainakin totta sinulle itsellesi. Millä? Mulla on vaikea kysymys, mutta tämä on eräälle ihmiselle hyvin iso ongelma ja hän ei ole päässyt eroon, liittyy tähän kuolemaan. Hän jäi isänsä kanssa, mieshenkilö, isänsä kanssa hirveisiin riitoihin ja vähän käsirysyynkin ja isä sitten otti ja kuoli. Ja tästä hän ei ole päässyt yli. Olisiko jotain neuvoja, lohdutusta? And they didn't get to resolve the situation. So now this person is very, he hasn't been able to get over this person before he lost. So do you have any advice for this person? Well, difficult to say, but vaikea sanoa. You know, love is a strong connection between people, and they say it might go in all the way up to the other. Rakkaus on todella voimakas side ihmisten välillä ja sanotaan, että se voi mennä jopa Devakaaniin. Really, it's the strongest. But hatred is the same. Mutta viha on sitten sama juttu. It's also strong. It's the other side of the coin. Se on myös vahvin, se on niin kuin sen kolikon toinen puoli. So maybe it could be that person in his mind may ask forgiveness. Ehkä tämä ihminen voisi mielessään pyytää anteeksiantoa. I don't know what's the problem with it. If you really remorse, maybe there may be a kind of connection still between that person and the dead person. Jos todella voimakkaasti katuu, niin voi olla, että näiden henkilöiden välillä on vielä jonkinlainen yhteys. Before that person goes on. Ennen kuin se kuollut ihminen jatkaa sitten matkaansa. So it's a bad feeling to see somebody die like you just had to fight. On ikävää, jos käy näin, että henkilö, jonka kanssa juuri olet riidellyt, niin kuolee. Se ei ole hyvä. En osaa sanoa muuta. Kello alkaa olla nyt 4, niin mä luulen, että it's starting to be. Now we are from time to we have